No niin, tervetuloa tähän yhteiseen iltaan, jonka nimi on Vanhoillislestariolaisuus sateenkaaremin silmin. Minä juonnan tämän illan ja mun nimi on Meri-Anna Paloniemi. Ja tämä tilaisuus lähetetään suorana verkkoon, eli tuolla kamerat käy. Tätä keskustelua voi seurata Malkukseen, Malkus ry:n YouTube-kanavalta, ja sinne se myös sitten tallentuu, eli jälkikäteen voi myös katsoa ja sitten myös jakaa sitä linkkiä sitten eteenpäin. Ja Riku äsken lupaili, että sinne myös mahdollisesti sitten tekstitystä olisi tulossa, eli sitten se myös jäisi sinne joksikin aikaa sitten myöhemmin nähtäville. Ja tämä tilaisuus on tarkoitettu, pätkiikö tämä mun ääni vähän vai kuuluuko se vaan mun omiin korviin? Ilmeisesti mikki kuitenkin ihan toimii. Joo. Eli tilaisuus on tarkoitettu sateenkaari-ihmisen oman äänen esiin nostamiselle, ja tämä tilaisuus on siis nimenomaan näille niin kuin meidän sateenkaari-ihmisten omille kokemuksille. Ja tilaisuuden lopussa on mahdollisuus sitten nostaa esille muutamia teidän, eli yleisön kysymyksiä, ja niitä voi tämän koko tilaisuuden ajan jättää. Siinä teidän paikoilla on tällaiset pienet laput, jossa on QR-koodi. Siinä on kohta esitä kysymys ja jätä palaute, niin sitä esitä kysymys kuvaa skannaamalla pääsee sitten nettiosoitteeseen, johon voi kirjoittaa kysymyksiä. Ja niitä nostetaan tuolla loppuvaiheessa sitten, mutta pääsääntöisesti me tässä panelistien kanssa keskustellaan. Ja me halutaan tehdä tästä tilaisuudesta turvallisempi tila kaikille. Se tarkoittaa, että kenenkään kokemuksia ei kyseenalaisteta, arvoteta tai arvostella. Jokaisen näkemyksiä kunnioitetaan ja jokainen puhuu omista kokemuksistaan. Ja semmoista aiheesta käytävää yleisempää keskustelua voidaan käydä sitten jossakin muualla. Me aloitetaan tässä nyt sitten keskustelua. Kerroinkin tuossa jo oman nimeni, eli Meri-Anna Paloniemi. Ehkä joku saattaa tunnistaa myös nimellä Hintsala, eli olen hiljattain vaihtanut sukunimeäni ja kerron sen nyt tässä tämän vanhankin. Eli olen aikanaan tutkinut vanhoillislestariolaisuutta ja sukupuolen ja seksuaalisuuden kysymyksiä ensin gradussa äitien hyvinvointia ja sitten myöhemmin väitöskirjassa toimijuutta ja nimenomaan toimijuutta liittyen sukupuolien ja seksuaalisuuteen, ja aineistona mulla oli verkkokeskustelut. Ja itse myös kuulun sateenkaarivähemmistöön, eli seurustelen naisen kanssa. Ja vaikka tässä juonnan pääsääntöisesti esitän kysymyksiä, niin saatan myös osallistua keskusteluun. Ja nyt annan sitten tässä kohti puheenvuoron Demianille ja sitten Karitalle ja sen jälkeen sitten Samuelille. Ja olkaapa hyvät vuorolla, ne voitte esitellä itsenne. Joo, eli mä oon Demian Seisservia ja oon kehoääniterapeutti ja musiikkipedagogi. Ja mun taustat on vanhoillislestariolaisessa yhteisössä ja perheessä ja kuulun sukupuolen vähemmistöön, eli oon transihminen ja transtaustainen mies. Ja oikeastaan siksi, miksi olen nyt täällä teille puhumassa, niin liittyy paljon siihen, että omiin kokemukseeni ja siihen näkymättömyyteen ja vaikeuteen kasvaa omaksi itseksi yhteisössä, jossa minulle ei ollut nimeä ja mun kokemukselle nimeä. Eli olen sitten tämän oman pitkällisen vuosia kestävän prosessin myötä sitten myöskin tavallaan kutsumukseksi tullut auttaa muita sitten löytämään omaa ääntä ja autenttista olemista ja elämää elämässään. Ja tuntuu tosi tärkeältä, että sain kutsun tulla tänne puhumaan. Koen itsekin tälleen niin kuin vertaistuellisena merkityksellisenä tämän kohtaamisen ja tuntuu, että tämmöiselle keskustelulle on tarvetta todella paljon ja tämmöiseen avoimuuteen ja ihmisyyden peruskysymyksiin, niin on ihana olla täällä teidän kanssa tänään puhumassa ja keskustelemassa. Joo, mun nimi on Inkeri Kinnunen ja
Lyhyt esittely itsestäni, eli mä tuun Rovaniemeltä, opiskelen siellä kuvataidekasvatusta 5. vuotta ja teen tällä hetkellä gradua aiheesta vanhoilliset stadiolaistaustaiset sateenkaarinuoret ja heidän kokemus vähemmistöstressistä. Ja siinä olikin vähän niin kuin syy, että minkä takia mä oon tässä nytten panelistina. Ja Merianna ihanasti sanoi mua Karitaksi, mutta Karita istuu tuolla, joo. Ja Karita on mun kumppani ja mun nimi on tosiaan Inkeri. Ei haittaa, tätä tapahtuu hyvin usein. Ja meillä on 2 kissaa ja sillä tavalla. Valokuvaan. Hyvin. Joo, Samuel Jyrinkin ja alun perin kotoisin tuosta Haapajärveltä aika lähelle täältä Pohjois-Pohjanmaalta, mutta Keski-Suomen kautta sitten valunut tuonne Järvenpäähän, jossa asutaan nykyisin vaimoni ja 4 lapsen kanssa. Ja on vanhollisille stadiolaisissa yhteisössä kasvanut ja kuulun seksuaalivähemmistöön ja siitä oikeastaan varmaan liittyen tähän olen täällä. Siihen vaikeuteen, kun sitä omaa ääntä ei ole, niin tätä pitää olla aika lähellä varmaan. Niin kun sitä omaa ääntä ei ole, mitä Demiankin tuossa mainitsi justiinsa, että kuin vaikea on kasvaa omaksi itsekseen, kun sitä ääntä ei ole, ja siihen liittyy niin valtavasti häpeää ja syyllisyyttä. Ja sitten kun jossain vaiheessa tuli se seinä vastaan ja oli pakko niin kuin hakea apua ja pääsi siitä omasta tarinasta vähän niin kuin eteenpäin, niin sitten tuli kova tarve myöskin puhua ja kirjoittaa. Ja mä siis työskentelen sosiaalialalla, mutta lisäksi kirjoitan ja olen kirjoittanut 1 kirjan, Paratiisi vai helvetti, joka liittyy hyvinkin vahvasti tähän omaan tarinaani. Se löytyy kyllä, jos haluaa tähän niin kuin aihealueeseen liittyvää tarinaa kuunnella tai lukea, ne löytyy BookBeatista muun muassa. Jatketaan muihin aiheisiin. No niin, pysytään hyvin tässä aiheessa. Joo, ensinnäkin anteeksi tästä sekoituksesta. Tässä vähän jännittää vissiin itseäkin. Ja unohdin sanoa myös sen, että tilaisuuden järjestää siis Voimavaraksi -hanke ja Oulun Tuomiokirkkoseurakunta. Eli kiitos näille tahoille tämän tilaisuuden mahdollistamisesta. No niin, ja kiitos esittelyistä. Ja ensin hieman viivytään siinä aiheessa, että miten meistä on tullut me, miten juuri sinusta on tullut juuri sinä. Ja pyysinkin panelisteja miettimään etukäteen jonkun sellaisen yhden muiston tai kokemuksen, jossa yhdistyisi tämä vanhollisen stadiolainen tausta ja sitten oma identiteetti. Niin kertoisitteko tämän yhden avainkokemuksen tai hetken tai mieleen jääneen muiston, joka on tehnyt sinusta juuri sinut? Voidaan mennä myös ihan vapaassa järjestyksessä, ihan kuinka haluatte, mutta Demian aloittaa. No, mä voin aloittaa. Kun tuossa pohdiskelit, että mikä nyt päällimmäisenä tärkeimpänä muistona, niin tulee mieleen se, kun laulaminen ja ääni oli mulle aina semmoinen tosi tärkeä, rakas juttu, ja perheessä paljon laulettiin. Ja jotenkin äänen kautta mä pääsin yhteyteen sen oma autenttisuuteni kanssa ja sen oman niin kuin, se oli mulle sellainen turvallinen tila, kun mä menin useasti luontoon laulamaan ja improvisoin. Ja ne on niitä hetkiä, jolloin mä niin kuin jotenkin tavoitin jotain semmoista, että mä ymmärsin, että kaikki ei ole tässä. Et mä jotenkin tosi pienenä olin tietoinen, että se tietysti sukupuolidysforia ja ristiriita oli valtava jo silloin, jo hyvin pienenä mulla, jonka mä sitten kätkin ja piilotin ympäristöltä ja perheeltäni, mutta se jotenkin lievitti sitä tuskaa ja ristiriitaa myöskin, ja se ääni on sikäli sillä on merkittävä, että kun se oli ankkuri mulle itselleni, ja semmoinen turvankin lähde, niin se on sitten johdattanut mua elämässä. Eli se ääni ja musiikki on sitten niin kuin ollut semmoinen kannatteleva voima, jonka kautta sitten olen myöhemminkin päätynyt sitten auttamaan muita ja hyödynnän ääntä sitten terapeuttisessa mielessä. Niin,
niin jotenkin tämä kohta on ollut semmoinen tosi merkittävä. Kiitos. Saanko jatkaa samalla teemalla, eli laulaminen? Ehkä niin kuin itsellä nousee mieleen tuosta kysymyksestä, niin semmoinen rakkaus ja yhteisöllisyys. Ja jos pitää joku muisto miettiä siihen liittyen, niin se on ehkä se, että mä oon mökillä ja siellä on mummi ja pappa ja siellä on sukulaisia ja pappa soittaa harmonilla ja sitten me lauletaan äänissä Sionin laulia. Ja se on mulle ollut aina semmoinen niinku, todella niinku, merkittävä ja voimakas juttu. Mä oon siinä niinku, kokenut yhteyttä muihin ihmisiin ja sit yhteyttä niinku, myöskin Jumalaan ja näin poispäin. Niin. Pieni kysymys. Jos ajatellaan siis sillä lailla sitä, että miten niin kun, olisi kokenut olevansa niin kuin eheästi sitä, mitä on, että se oma tausta ja se hengellisyys plus oma identiteetti, se on mulle ollut tosi vaikea niin kuin pitkälle aikuisikään asti, että ne niin kuin ristiriidattomasti jotenkin yhdistyisi. Muistan semmoisen kokemuksen, mä istuin ahdistuksissani vessassa piilossa, jotenkin ehkä se tuntui turvalliselta tilalta siinä vaiheessa, ja mä selasin puhelimelta tutkimusta, jossa oli siis tutkittu vanhoillislestariolaisten niin kuin yhteisössä homo-ihmisten niin kuin kokemuksia. Ja siinä oli jotenkin niin, mä siihen aikaan selasin tosi paljon, yritin etsiä tietoa, jotenkin se oli semmoinen väylä, että se niin kuin, että jostakin sitä ääntä tarvitsi. Ja sieltä niin oli ihan suoria lainauksia toisilta ihmisiltä, jotka oli saman yhteisön sisällä kasvanut tai ovat niin kuin edelleen olivat, ja ne äänet oli niin kuin omia ääniä. Ja siinä niin kuin jotenkin yhdistyi ne palaset niin, että meitä on muitakin, ja nämä kaksi asiaa yhdistyy monessa ihmisessä. Ja se on niin kuin mahdollista, ja se on olemassa. Ja mä luulen, siinä jotenkin ensimmäistä kertaa tuli ehkä semmoinen pieni valonläikähdys, että niin kuin, niin ne voisi olla olemassa. Mä voisin olla olemassa. Joo, kiitos. Puhuttelevia muistoja, ja mun täytyy itsekin sanoa, että kun mä mietin tätä sitten hetken itsekin, niin laulaminen on yksi sellainen ja musiikki, että se on tietysti tähän liikkeeseen ja siihen yhteisöllisyyteen niin voimakkaasti kuuluva asia, että laulaessa, vaikka ei ehkä muuten, että itsekin olen miettinyt monesti sitä, että missä kohti se sellainen ulkopuolisuuden tai ikään kuin sellainen tunne tuli, että mä en ole niin kuin muut. Niin se on, sen niin kuin voi löytää hirveän varhaisesta vaiheesta jo. Että mulla on jotain sellaista, mitä ei niin kuin ehkä voi sanoa ääneen, ja joka on niin kuin jotenkin erilaista kuin muilla. Niin laulaessa siinä uskonnollisuudessa niin oli monesti kuitenkin kauhean sellainen ehjä olo, että kuuluu yhteen muiden kanssa. Mutta joo, tästä teillä toistuu nämä tämmöiset kuulumisen ja ei-kuulumisen, ja tämä tämmöinen vuorottelu varmaan niin kuin kaikki me se tunnistetaan. No, haluatteko kertoa vielä jonkun muun sellaisen, niin kuin vähän jos ajatellaan tätä kysymystä nyt laajempana, että miten lestadiolaisyhteisöön kuuluminen on vaikuttanut juuri sun identiteettiin, niin vielä sellaisen niin kuin, silleen laajemmin ajateltuna, että miten se ilmiönä vaikuttaa. Meillä on kaikilla aika uniikki tausta sekä se, niin kuin tässä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen joukossa plus sitten ihan valtavirran niin kuin joukossa ajateltuna, että osaatteko sitä itse tai haluatteko reflektoida vielä lisää? No, se miten mun niin kuin elämässä jotenkin näkynyt se, niin on ehkä se, että koko lapsuuden ja nuoruuden niin oli tosi vahva tukiverkko. Semmoinen niin kuin mä koin koko lapsuuden ja nuoruuden kuuluvani hyvin vahvasti siihen, ja se oli mulle turvallinen paikka, turvallinen tila, koska mä tavallaan sovin niihin raameihin. Luulin sopivani. Ja se semmoinen niin kuin yhteisöllisyys oli sellainen voimavara, kunnes se sitten, kun mä olin parikymppinen, niin kääntyikin vähän niin kuin
toisinpäin, kun mä hoksasin, että apua, että minua ja mun rakasta ei hyväksytäkään tällaisena tähän, niin sitten se kääntyikin vähän niin kuin kipeäksi ja satuttavaksi asiaksi. Joo, joo, samoja kanssa resonoi. Mulle se lestadiolainen yhteisö on ollut, tai mä hahmotan sen semmoisen niin kuin kiintymyssuhdemallin kautta, että tämmöisen niin kuin liittymisen ja ei-liittymisen, oman paikan, osattomuuden, osallisuuden kokemuksena. Ja mulla on aika lailla semmoinen ristiriitainen kiintymyssuhde, siinä mielessä ristiriitainen, että se osa musta, joka oli tavallaan rakennettu, mukautettu siihen niin kuin muiden odotusten mukaiseksi ja semmoinen niin kuin ulkoapäin rakennettu identiteetti, jonka kanssa mä selviydyin ikään kuin hengissä sosiaalisesti, niin siinä mä koin sellaisia yhteenkuuluvuuden virtauksia ja yhteenkuuluvuutta ja osallisuutta. Mutta sitten se mun autenttinen osa minussa, jonka mä joudun piilottaa ja kätkemään, niin siinä mä koin isoa turvattomuutta ja jatkuvaa ristiriitaa ja sellaista hälytystilaa. Että mun tavallaan hermosto ei päässyt liittymään kunnolla koskaan siihen yhteisöön. Ja sitä kautta mä tunsin aina sellaista ulkopuolisuutta ja toiseuden kokemusta, osattomuuden kokemusta. Ja mä oon tosi herkistynyt myös sille, että vielä tänäkin päivänä, että vaikka on käynyt pitkät terapiat ja näin, niin jos mä huomaan sellaista, että mä en tuu nähdyksi tai mä en ole turvallisessa yhteydessä toiseen ihmiseen, niin musta heti herää semmoinen niin kuin turvattomuus ja varuillaan olo. Tämän tyyppinen niin kuin kaksijakoisuus oli semmoinen aika vallitseva niin kuin mun niin kuin kasvukokemuksessa. Joo, toi oli tosi hyvin kuvattu. Sain kiinni tosi hyvin siitä kokemuksesta nimenomaan niin, että mä olen tässä ja mä tiedän tasan tarkkaan, miten mun pitää toimia kuulukseni tähän niin kuin ympärillä oleveni ihmisiin ja yhteisöön, mutta silti mä en tunne kuuluvani tähän. Ja se oli niin kuin itselläkin on ollut, niin kuin, on hyvin paljon semmoisia tilanteita ollut. Ja en mä tiedä, onko siihen liittyykö niin vahvasti se pelko siitä, että jos paljastuu, niin sut niin kuin hylätään. Ja mä luulen, että se oli ainakin itsellä tosi vahvasti siellä taustalla. Silti, siis kun ajatellaan, että ihan pienestä vauvasta kasvat niin kuin vanhollisessa erilaisessa yhteisössä ja perheessä ja kaikki kaverit on sieltä ja muut, niin kyllähän se on hyvin sisälle identiteettiin rakentunut monet asiat ja siellä on niin kuin paljon hyviä asioita myöskin, josta en myöskään halua luopua. Ja se on niin kuin iso, se on tosi iso osa itseä, huolimatta siitä, että niin kuin elääkö siinä yhteisössä enää vai et, niin kuin, niin se jää niin kuin tosi syvälle se jälki. Joo, kiitos. Tuossa vähän aikaa sitten aikaisemmin puhuitte tästä omasta äänestä ja oma äänen löytämisestä ja näin, niin kertokaa vielä sitten se, että mitä sitten tapahtuu, että niin kuin tuntuu, että se oma ääni löytyy tai että se alkaa vahvistua tai nyt ei enää voi sitä kieltää. Minkälainen se tilanne teille oli? No, mulla mielenterveys ilmoitti sen rajan, että missä kuljettiin, että milloin oli pakko ruveta löytämään omaa ääniä. Se tuli vaan niin kuin seinä vastaan, meni toimintakyky, työkyky ja tavallaan oli pakotettu hakemaan apua ja niin kuin, niin tunnustamaan se tosiasia, että mikä tämän aiheuttaa. Ja sen jälkeen sitten niin kuin alkoi löytymään pala palalta se oma ääni. Mä muistan vielä terapiaan mennessäni, mä sanoin itselleni, että okei, kaikista muusta mä voin puhua, mutta tästä mä en puhu. Että se oli niin tiukka se muuri, minkä oli asettanut sille, vaikka tiesi, että ei mulla ole mitään vaihtoehtoja. No, mikä oli sitten se ehkä se,
selkein niin kuin piste sille oli se, kun mä en ymmärrä, miten niin kuin fiksu puoliso mulla on, mutta se vaan siis täräytti sen kysymyksen niin kuin ihan suoraan, vaan me oltiin lomareissulla, ajettiin autolla ja yhtäkkiä se vaan tuli se kysymys sieltä, että niin, mä oon tässä miettinyt, että onko se biseksuaali. Ja se oli niin arkinen, tavallinen kysymys siinä kesken lomareissu, ja sitten mä vastasin siihen yhtä arkisesti, että niin on, kun kysyit, niin joo, kyllä. Ja vasta sitten mä niin kuin tajusin sen, että miten isosta asiasta oli kysymys. Niin kuin tavallaan, että se kysy, niin kuin vasta jälkikäteen, että, niin, että nyt se kysyy sen, ja mä vastasin, ja siinä se tuli. Se tuli ääneen, ja siitä ei seurannut mitään pahaa. Päinvastoin siitä lähti niin kuin semmoinen hyvien tapahtumien vyöry niin kuin meidän suhteessa ja minussa itsessä. Niin kuin se avautuminen niin kuin sille omalle äänelle ja sen jälkeen sitten niin kuin tapahtui koko ajan kirjoitusten muodossa terapiassa. Joka paikassa se oma ääni vahvistui ja niin kuin aukesi ne isoimmat niin kuin mielenterveyttäkin haittavat tekijät, niin kuin se häpeä ja häpeä isoimpana varmasti. Joo. Kyllä, pistää hiljaiseksi. Tosi onnellista kuulla toi jotenkin tuo tilanne ja sitten se, miten sun puoliso on siihen suhtautunut ja että sä saat olla oma itsesi hänelle ja kaikille muillekin tietysti. Mulla se tapahtui hyvin yllättäen. Mä olin luullut, että mä oon hetero. Ja en ollut kyseenalaistanut asiaa oikeastaan koskaan, vaikka ehkä näin jälkikäteen katsottuna, niin oli merkkejä, mistä olisin voinut ajatella jotain, mutta se ei jotenkin, niin kun se ei ollut vaihtoehto, niin sitten tavallaan niin kun, ei sitä omaa identiteettiä, seksuaali-identiteettiä sillä tavalla niin kuin sit käsitellyt, vaan sen otti niin kuin annettuna, että mies ja nainen ja alttarille ja se on niin kuin näin. Mutta sitten mä aloitin yliopistossa opiskelut ja tutustuin Karitaan, joka oli mun luokalla. Ja heti välittömästi niin kuin tunsin sellaisen yhteyden. Ja se aika nopeasti niin kuin kävi mulle selväksi, että se ei ole niin kuin kaveruutta. Ja sitten mä niin kuin olin silleen, että okei, oho, että mä kai niin kuin sitten tykkään niin kuin tytöistäkin tai muistakin ja niin kuin tälleen. Se oli mulle itselle niin kuin henkilökohtaisesti tosi riemastuttava asia, mikä oli sinänsä niin kuin ehkä ristiriidassa sen kanssa, että miten on opetettu, että mä olin itse siitä salaa, niin kun, mä olin ihan innoissani, että okei, tää tuntuu niin parhaalta ikinä. Et en mä ole koskaan ollut näin ihastunut, että mulla menee ruokahalu ja niin kun, elämän hallinta. Mutta sitten toki niin kun, siinä tuli sit se toinen puoli, että tää on mulle riemastuttava asia, mutta mitä tää on muille, mitä tää on mun läheisille. Mutta noin puoli vuotta mä olin ihastunut Karitaan ja sit mä kerroin sille ja siitä 2 viikkoa, niin Karita tosiaan naurahti aika vallattomasti ja kysyi, että onko sä homo, koska se oli ajatellut, että mä olen hetero. Ja se oli silleen mun ensimmäinen kaapista tulo ja mulle nauretaan päin naamaa, mutta hyvin siitä jatkui sitten asiat. Joo, mä olin silleen, että no en mä tiedä mikä mä oon, mutta että mä tykkään susta. Ja siitä 2 viikkoa mä oon hyvin läheinen mun vanhempien kanssa ja olen hyvin läheinen edelleen. Niin mä en niinku oikeastaan kyennyt sellaiseen niinku kaksoiselämään, kun me oltiin sitten niinku Karitan kanssa vaan saman tien aivan täysin rakastuneita ja tyyliin niinku saman tien seuraavana päivänä muutettiin yhteen. Niin, 2 viikkoa siitä, kun mä kerroin Karitalle, että mun tunteista, niin sit mä kerroin myös mun vanhemmille. Että se oli oikeastaan niinku puoli vuotta, mitä mä niinku elin sillä tavalla kaapissa.
Ja se oli hyvin pelottavaa. Se oli yllätys mun vanhemmille. Se oli varmasti niinku tosi niinku iso juttu, tosi kova paikka, koska ehkä ne oli tietyllä lailla suunnitellut mun niinku elämän. Niinku, ja mä olin itsekin nähnyt mun elämän jotenkin, että se menee samanlain kuin mun vanhemmilla. Että kun mä oon niin samanlainen kuin mun vanhemmat, niin mehän niinku eletään semmoiset samanlaiset elämät. Ja sitten se yhtäkkiä kaikki muuttuu ja samaan aikaan kotoa pois muutto, irtautuminen niistä vanhemmista, niin kuin aikuistuminen. Siinä oli niin kuin koko mun maailmankatsomus ja identiteetti ihan täysin niin kuin myllerryksissä sillä hetkellä. Mutta mun vanhemmat valitsi rakkauden ja tuli hyvin nopeasti sitten mun tueksi ja nykyään Karitaan osa perhettä. Tämmönen tarina mulla. Joo. Mulla tosiaan vähän erilainen tietysti kuin transihmisenä, niin se matka oman äänen löytymiseen on vähän mutkikkaampi. Ensinnä oikeastaan mikä ensimmäisenä mulla oli päällimmäisenä, niin oli se, että mä ihastuin romanttisesti naisiin ja olin aina enimmäkseen ihastunut. Alkuun mä pohdin seksuaali-identiteettiä ja mikä mä oon. Ja sitten mä en koe olevani omissa nahoissani sinut ja en koe olevani nainen. Ja tämmöisiä pohdintoja mulla oli niinku tosi mä muistan silloin vuosia sitten tosi sekavaa, että mikä on mikäkin. Ja mulla ei oikeastaan ollut tietoakaan. Eli se sisäistetty itsesyrjintä oli niin voimakas, että mä en ollut niin kuin viittinyt ja uskaltanut hakea tietoa netistä. Ja kunnes sitten mä tapasin nykyisen vaimoni Iiriksen. Ja se oli niin sellainen voimakas se tunne ja rakkaus hänen kanssaan. Ja sitten se sellainen turvallinen yhteys, mikä syntyi heti Iiriksen kanssa, että mulla oli semmoinen olo, että mä oon löytänyt sielunkumppanin ja tietyllä tavalla tullut kotiin. Ja tämän niin kuin turvan kokemuksen kautta niin mä lähdin niin kuin rytinällä avautumaan, että se oli sellainen niin kuin, lähtölaukaus niin sanotusti sen niin kuin oman äänen etsimiseen. Ja tietysti heti hain sitten niin kuin ammattiapua ja onneksi löytyikin sitten siinä ja se oli aika merkittävä myös. Meillä oli opiskeluaikoina sitten Kokkolassa opiskellut laulupedagogiksi, niin siellä oli semmoinen terveydenhoitaja, joka oli justiin seksuaaliohjaaja koulutuksessa. Ja mä menin sitten hänelle puhumaan, että kun mä nyt koen tämmöistä, että onko tämä niinku normaalia ja että mä en koe olevani nainen ja mä koen olevani enemmän mies. Ja sitten se oli vaan siinä, se vaan kuunteli ja se sanoi, että joo, sä et ole yksin, että se on, sitä sanotaan transsukupuolisuudeksi ja tai transihmisyydeksi. Ja se oli oikeastaan se semmoinen, niin kuin, jolloin mä lähdin hirveästi hakemaan tietoa asiasta ja tutkimaan asiaa. Ja Iiriksen kanssa se oli sillä tavalla ihanaa, että hän niin kuin kaikissa vaiheissa oli mun tukena. Ja rakasti mua just semmoisena kuin mä oon aidosti ihmisenä. Ja hänelle ei ollut merkitystä sillä, minkälainen mä oon tai mitä mä elämälläni teen, vaan se, että mä oon onnellinen ja löydän tasapainon. Ja sitten ne niinku alkoi vaan ne palaset loksahtaan paikalleen, että se tuli, niinku, tuli semmoinen selkeys ja tietysti sitten niinku aloitin terapian siinä vaiheessa, niin se vielä toi lisää selkeyttä ja jäsennystä. Ja tavallaan se vyyhti alkoi aukeamaan, kun oli niin pitkään ollut yksin, niin sen asian kanssa painanut tosi syvälle ne omat tarpeet ja tunteet ja ajatukset ja toiveet. Niin sitten niiden ensimmäistä kertaa, kun sai puhua ääneen ja tuli nähdyksi ja kuulluksi, niin se oli oikeastaan se semmoinen niin kuin kohta, että se oma ääni lähti löytymään. Ja sitten ajan saatossa siitä sitten oikeastaan se oli sitä tien alku, että sitten mä lähdin sukupuolen korjausprosessiin ja keräsin siihenkin rohkeutta parisen vuotta.
Ja tuli, siinä tuli se kohta, että todella niin kuin Samuelkin kertoi, niin oli se mielenterveys oli vaarassa ihan niin kuin todella, että se että mulla on ollut aina kehodysforiasta johtuen itsetuhoisuutta tosi voimakasta ihan 8-vuotiaasta asti, mitä muistan, ja on ajatellut kuolemista ja itsemurhaa. Eli se on niin kuin tavallaan todellinen tila ja traaginen tila se kehodysforia ihmisellä, sit, kun se on voimakas, niin kuin se mulla on ollut. Ja se oli sitten, mä sain niin kuin Iiriksen, ja Iiriksen perhe oli sitten semmoinen, joka tavallaan otti musta koppia siinä kohtaa, että oman perheen kanssa mulla oli tosi iso kriisi, välirikko. Ja sitten pikkuhiljaa mä lähdin prosessiin, ja kun mä sain sitten niin kuin diagnoosin ja asiat lähti niin kuin eteenpäin, niin olo alkoi paranee ja helpottumaan. Ja tavallaan mä sain niin kuin tilaa ensimmäistä kertaa niin kuin elää elämää. Et mun musta tuntuu, että mulla elämä vasta alkoi sitten niin kuin sen sukupuolen korjausprosessin jälkeen, jälkimainingeissa. Et tavallaan mä pystyin niin kuin alkaa ajattelemaan elämää eteenpäin. Siihen saakka se oli ollut tosi paljon selviytymistä ja semmoista. Mutta tämmöinen vähän monimutkaisempi, kompleksisempi on transihmisen maailma. Ja just sen takia mä oon halunnut sitä omaa tarinani jakaa, että muut ei joutuisi niin paljon yksin olemaan tämän asian kanssa. Ja sais sitä vertaistukea ja tärkeää tietoa, että sais mahdollisimman pian apua jo mielellään lapsena. Eli mä peräänkuulutan sitä, että translapset tarvii jo tukea sen dysforian kanssa. Dysforia täytyy hoitaa, se ei vaan itsekseen katoa ja mene pois. Eli tämän tyyppinen niin kuin vaikuttamistehtävä myöskin. Kiitos. Todella, todella koskettavia ja erilaisia ja niin kuin sävykkäitä tarinoita. Mulla itselleni se meni niin, että hyvin pitkän ajan kuluessa semmoinen oma ääni rupesi sieltä punnertamaan ulos, että mä keräsin väitöskirja-aineistoa ja verkkokeskusteluja luin, ja yhtäkkiä mulle tuli semmoinen lamppu, mä oikein muistan, että missä mä olin, että näin, että tää mäkin oon. Ja se oli niinku sellainen, että se oli varmaan jotenkin siellä kuplinut pikkuhiljaa, mutta se tuli yllättäen sitten aika nopeasti. Mä olin silloin naimissa miehen kanssa ja mulla oli 3 pientä lasta. Ja se oli ensin semmoinen hyvin niin kuin tämmöinen oma, sitten mulla kävi samalla kuin sulla, että mun puoliso sitten sanoi mulle, että sä taidat olla lesbo. Ja sitten mä olin silleen, että aijaa. Ja että kas. Ja sitten meni kuitenkin vielä vuosia ennen kuin mitä alkoi tapahtua sen kummemmin, että se sai kypsyä. Että elämässä oli kyllä tosi paljon muuta mylläkkää, mutta tämän asian kanssa on saanut aika rauhassa kasvaa. Ja itse asiassa se ääni sieltä sitten, niinku, sehän aina tietenkin pitää sisällään paljon muutakin asiaa, mutta että sieltähän se niinku sitten kuitenkin kasvaa. No vertaistuki, sillä on valtavasti merkitystä ja sitä välillä on ja sitä välillä ei ole, mutta mistä te olette sitä löytänyt? No ihan alkuun, tuossa mitä mainitsinkin, että etsin paljon tietoa, niin se löytyy jollakin tavalla sieltä niin kuin niistä tutkimuksista ja keskustelupalstoilta, missä oli niin kuin havaittavissa jonkunlaista ääntä. Mutta se jäi kuitenkin aika ohueksi. Ja se oli ehkä yksi iso syy, miksi lähti sitten itse avoimesti myöskin puhumaan niin kuin julkisesti omaa tarinaa, koska ajattelin, että on niin pientä, että on niin piilossa niin kuin vanhollisille starilaisten niin kuin yhteisössä ja monessa muussakin niin kuin uskonnollisessa yhteisössä tämä niin kuin ääni, että sitä saa niin kuin hakea tosissaan niin kuin kivien alta. Ja sitten ajattelin, että ehkä sen oman sosiaalityötaustan vuoksi myöskin niin kuin tavallaan näki ehkä sen puutteen eri lailla sille niin kuin yhteiskunnallisesti merkittävänä asiana, ja sitten tein sen päätöksen, että mä tuun tekemään niin kuin sen oman tarinani avoimesti. Ja vaikka mä tiesin tavallaan, että mä käyn tätä prosessia vasta ja mulla on paljon myllerryksiä eessä, niin mä ajattelin, että mä pystyn tekemään sen niin kuin sillä lailla, että siitä hyötyy joku muukin.
ja mä itse myöskin siinä samalla, ja se ei ole mulle niin kuin semmoinen turvaton kokemus. Ja hyvin pian, kun mä aloin puhumaan julkisesti, niin mulle niin kuin ilmestyi siis kymmeniä ihmisiä, ja jotka oli samassa tilanteessa, ja joiden kanssa mä pystyin vaihtamaan ajatuksia niin kuin vaikka Instagramissa, ja joku on soittanut ja muuta vastaavaa. Siis niitä löytyy yhtäkkiä niitä ihmisiä yllättävän paljon, jolta sitä vertaistukea saa, että se olisi semmoinen niin kuin tosi merkittävä niin kuin päätös itseni kannalta, että on sen niin kuin myöskin itseni kannalta, että on päättänyt julkisesti puhua. Silloin aluksi tuntui, että on tosi yksin. Ja tuntui siltä, että me ollaan Karitankaan ihan yksin siellä pienessä yksiössä. Ja siinä vaiheessa vertaistukea löytyi just niin kuin kaikista tutkimuksista, mikä on suuri syy, että mä tällä hetkellä teen itse tutkimusta tästä aiheesta. Ja sitten mä muistan, että semmoisilta anonyymeiltä keskustelupalstoilta, mitä esimerkiksi Malkus järjestää nytten, mä muistan, että mä osallistuin Sinuksi ry:n chattiin, mikä on tämmöinen anonyymi keskusteluchatti, ja tässä pientä mainostusta, että Malkukselta on tulossa ensi viikolla niin semmoinen chatti, että siellä voi se taisi olla Teams ensi viikolla itse asiassa, joo, mutta chatteja on varmasti tulossa myöskin. Niin sitten Teamsiin voi tulla, jos haluaa, niin ihan omana itsenään ja näin poispäin, että sitten chatti on niin kuin anonyymimpi versio siitä. Niin muistan, että siellä oli kaksi osallistujaa silloin sinä yhtenä arki-iltana, kun mä sinne osallistuin Karitan kanssa. Karita tietysti laittoi mulle kaikki ne kirjautumiset ja nimimerkit ja muut, kun en mä semmosia oikein osaa. Ja sitten meillä lähti tietysti heti niinku keskustelu, koska oli niin paljon sitä samaistumispintaa. Kahteen vähemmistöön kuuluu niin sitä niinku tavallaan kriiseilyä ja ristiriitaa, niin sitä oli vaan niin paljon. Et siinä lähti niinku saman tien keskustelut, ja sitten sen chatin lopussa, niin kun se aika loppui, niin sit se oli silleen, että se ylläpitäjä, että jatkakaahan tätä jossakin vielä, että on niin hyvät keskustelut. Ja sitten meillä tuli sellainen, mä en muista mille alustalle me siirryttiin, mutta siis semmoinen puolen vuoden jakso, että me vaihdettiin tasaisesti niinku viestejä. Mä en vieläkään tiedä, että kuka tämä henkilö oli, mutta se oli siihen aikaan tosi tärkeää. Mutta tähän sanoin semmoisen tavallaan, että kun se oli niin itsellä niin rankkaa vaihetta silloin, ja sitten samoin hänellä, jonka kanssa juttelin, niin oli hyvin rankkaa, niin pitää muistaa myös se tavallaan myötätuntouupumuksen näkökulma, että muistaa sit myöskin niinku omat rajat, koska se toisen tuska ja se oma tuska, ja kun samaistuu siihen toisen tuskaan, niin se lisää sitä vielä sitä kuormitusta, mutta se samalla myöskin helpottaa. Että tavallaan siinä on vähän silleen pitää tunnustella sitä, että kuormittaako se enemmän vai onko se niinku avuksi. Ja sitten oikeastaan voisin sanoa, että aika iso käännekohta tapahtui, kun yksi kaveri, jonka kanssa en ollut yhteyksissä pitkään aikaan, niin tuli sitten juttelemaan ja kertoi itsestään, että hänkin kuuluu sateenkaarivähemmistöön, ja että hänellä on niinku tuttuja, jotka on vanhollisestadiolaisia tai entisiä vanhollisestadiolaisia ja kuuluu sateenkaarivähemmistöön, ja sitä kautta löysi semmoisen niinku ihan älyttömän tärkeän tukiverkon. Ja mä muistan, että mä joskus sit sanoinkin niille, että mä en tiedä missä mä olisin, jos teitä ei olisi ollut. Että se, että pystyi niinku jakamaan, pystyi heittämään niinku huumoriakin niistä kipeistä aiheista, se oli niinku pelastus sillä hetkellä.
Joo. Mä itse hain silloin vertaistukea. Mä kävin semmoisen sieluhoidollisen keskustelun mun appiukon pappi ja sellainen kuulun yhteysliikkeeseen sieltä alusta saakka. Ja hän sille auttoi ja kontaktoi mut sellaisen vanhemman papin kanssa, jonka kanssa me tavattiin. Ja se oli tosi semmoinen merkittävä keskustelu, kun me puhuttiin jumalasuhteesta ja Jumalan rakkaudesta ja siitä omakohtaisesta uskosta. Ja se jotenkin vahvisti sen, että niin kun mä saan olla minä ja uskoa omalla tavallani. Ja Jumala rakastaa minua sellaisena kuin mä oon. Ja se oli sellainen yksi tärkeä jotenkin vertaistuellinen kokemus. Ja sen jälkeen meillä oli opiskelu piireissä, musiikkipiireissä, niin paljon seksuaalivähemmistöön kuuluvia ihmisiä, niin heidän kanssaan tietysti niin kuin oleminen ja eläminen ja jutteleminen oli ihan tosi, tosi tärkeää ja merkityksellistä, että et edelleenkin nämä ystävät on säilynyt meidän elämässä, jotka silloin siellä oli. Ja sitten tietysti löydettiin sukulaisissa ja tuttavapiireissäkin sitten sateenkaari-ihmisiä, joihin oltiin, mutta sukupuolen vähemmistö ja sitten oikeastaan vertaistuellisesti mulle itselle niin tuli sitten elämään sitä kautta, että mä lähdin itse niin kuin vetämään vertaistuellisia äänikehoryhmiä sitten tuolla silloisella transtukipisteellä ja siellä mä sain niin kuin itsekin sit samalla sitä vertaistukea sillain, mutta vanhollisestariolaisuudesta lähteviä sukupuolivähemmistöjä en ole kovinkaan montaa tavannut. Olisinko yhden tavannut sillä tavalla, että ollaan vaihdettu ajatuksia, mutta että se on ehkä siinä on ollut sillä lailla vähän yksinäisyyttä ja semmoista, että on joutunut itse sillä lailla pähkäilemään asioita, mutta ehkä jotenkin nyt tuntuu siltä, että jospa tästä nyt lähtisi semmoinen uudenlainen aikakausi, että löytäisin sitten kontakteja myös täältä niin kuin liikkeestä lähtevistä transihmisistä, että jotenkin, mutta nämä olivat tosi merkittäviä. Sitten oli tämmöinen voimavaraleiri, oli Setan järjestämä kesäleiri, jonne me osallistuttiin Iiriksen kanssa yhdessä, niin se oli myös tosi tärkeä ja merkityksellinen, että siellä oli seksuaalityöpaja ja tosi niin kuin mieleenpainuva kokemus ja tärkeä kokemus, että kyllä sitä on niin kuin, ja tosi merkittäviä kohtaamisia on ollut sitten tässä elämän varrella, että on voinut jakaa. Ja muistan myös Merjanna sinun kanssa kohtaamisen, oli tosi merkittävä, kun vuosia sitten tavattiin ja juteltiin ja sillä lailla, niin muistan, se oli tosi arvokasta vaihtaa ajatuksia jo silloin ja jakaa. Joo, tämmöisiä. Joo, itse koen, että tässä jo niin kuin 10-12 vuoden aikana on tapahtunut tosi paljon tässä vertaisasiassa ja vertaistukiasiassa, että on niin kuin huomattavasti paljon enemmän tarjolla kaikenlaista. Et silloin kun mä sitä tutkimusaineistoa niin keräsin, se oli vuosi 2010, ja silloin ei se, niin kuin, että jos ajatellaan, että vieläkin on niin kuin vaikeaa ja keskustella ääneen ja on niin kuin monenlaista sellaista väkivaltaa myös siellä, siis henkistä väkivaltaa tai hengellistä, niin kuin helppo kohdata vaikkapa verkossa tai kasvokkain, kun näistä asioista puhuu, mutta silloin se oli ehkä vielä tyypillisempää ja vanhollisessa erilaisessa yhteisössä tämä kysymys ei ollut niin kuin juurikaan keskusteltu. Se näkyy niissä verkkokeskusteluissa kyllä, että siellä ei ollut yhtään, joka olisi puhunut omalla nimellään. Että ei ollut kyllä ketään. Että oli sitten anonyymejä keskusteluja ja nehän oli tosi tärkeitä kyllä tosi monille. Ihan niistä keskusteluista pystyi päättelemään. Ja sitten kun itselläkin alkoi sitä verkostoa, sellaista samoin kokevien verkostoa pikkuhiljaa siinä vuosien mittaan muodostua. Ja en muista milloin me ollaan tavattu, mutta mikähän vuosi se oli. Aika. Niin, mutta 2015 perustin sitten yhden toisen niin kuin samoin kokevan kanssa niin tällaisen vanhollisesta erilaisten nuorten HLBTQ-yhteisön Facebookiin, johon sitten aika nopeasti kymmeniä lähinnä nuoria liittyy ja se on edelleenkin olemassa sinne. Se ei ehkä enää ole niin aktiivinen, mutta oli vielä joitakin vuosia sitten aktiivinen ja se yhteinen kokemus siellä kyllä on se, että varsinkin siinä
niin kuin parikymppisenä tai alle, siinä kun se ylipäätään se oma seksuaali-identiteetti alkaa hahmottumaan, niin siinä kun sitten tämä niin kuin marginaaliin kuuluminen vielä pulpahtaa esille, niin se on tosi usein, ensimmäinen kokemus on se hylkääminen ollut, että perheillä saattaa ottaa aikaa, että vaikka sitten myöhemmin ehkä tilanteet ja välit korjautus ja kasvamista tapahtuu, niin se ensimmäinen kokemus voi olla kuitenkin se hylkääminen. Ja sehän on aivan niin kuin todella kova paikka kasvavalle nuorelle. Ja siinä kohti, jos ei ole sitten niitä sylejä, jotka ottaa, henkisiä sylejä, jotka ottaa vastaan, niin se voi olla hyvin tuhoisaa mielenterveydelle ja jaksamiselle ja koko sille tulevalle elämälle siitä eteenpäin. Et siksi tämä aihe on, niin kuin tämä vertaistuen aihe on kyllä todella merkityksellinen. Joo, tuohon vielä tuohon vertaistukeen tai siihen, että löytää niitä ihmisiä, jotka kokee samalla tavalla, niin musta tuntuu, että mulla oli jotenkin semmoinen illuusio niin kuin hyvin pitkään vielä yläasteiässä, että niin kuin kaikki tämmöiset sateenkaari-ihmiset, ne on jossain kaukana jotain niin kuin tosi outoja ja tuntemattomia tyyppejä. Ei vanhallisessa stadiolaisuudessa ole. Ja se kokemus tuli just siitä, kun näistä ei puhuta. Ja se on niin tabu ja se on niin vaikea asia, että edes vaikka perhe kävisi läpi sitä vanhallisen stadiolainen perhe, että oma lapsi on vaikka homo, niin siitä ei puhuta muille, koska se on niin, koetaan jotenkin vaikeaksi ja monet ehkä kokee jopa häpeälliseksi asiaksi, niin siitä syntyy sellainen illuusio, että sitä ei ole olemassa. Mutta sitten kun itse niinku alkoi olemaan avoimesti ja niinku avoimesti kertoi tyttöystävästä ja vanhemmat puhuu, että joo, Inken tyttöystävä ja näin poispäin, niin sitten alkoi tulemaan niitä ihmisiä, jotka sanoivat, että aa, minun setä, joo, minun lapsi, minä olen. Et se oli jotenkin niinku, se oli hieno kokemus, mutta samaan aikaan myös surullinen, että meitä on paljon, mutta meitä ei käytännössä näe siellä vielä. Joo, hyvä näkökulma toi. Kanssa lisäisin tohon, vielä tuohon häpeään. Mä itse ajattelen niin, että turvallisessa, emotionaalisesti turvallisessa yhteisössä ja perheessä niin jokainen tulee nähdyksi enää syvästi niin kuin kokonaisena. Ja jos jotain merkittävää joutuu itsestä piilottamaan tai se jopa tulee niin kuin torjutuksi, niin se aiheuttaa yksilölle häpeää ja häpeää identiteetin. Ja kyllä mä niin kuin itse on sitä häpeääni hoitanut kyllä vuosia ja sitten auttanut muitakin sitten sen kanssa. Ja erityisesti niin kuin kuvasit tuossa niin kuin nuoruuden ja tulee tämä kehitysvaihe, kun haluaa etsiä omaa identiteettiä ja seksuaalisuuttaan, niin silloin on semmoista hyvin häpeä herkkää kautta, että on hyvin herkkä sille hylkäämiselle ja kaikille torjunnan viesteille, pienillekin nonverbaalisille katseille ja näin. Ja kyllä mä niin kuin itse ajattelen, että jos on emotionaalinen turva ja turvallinen olo kasvaa, niin se häpeä ei pääse siinä sillä tavalla kehittymään. Häpeän merkitys on semmoinen niin kuin sillä tavalla sosiaalinen, että me käyttäydytään hyvin, me ei satuteta toisia, mutta se ei saa olla sellainen toksinen, joka tulee sinne minuuteen kattavaksi ja kaiken kattavaksi, johon oma identiteetti rakentuu. Ja tästä syystä niin kuin näistä asioista täytyy avoimesti puhua ja niin kuin, että jokainen oikeasti saa elää oman näköistä elämää kokonaisena ilman sitä häpeää. Tämmöinen ajatus tästä. Joo, tärkeä ajatus. Meistä kaikki elää, todettiin tuossa, että monessa marginaalissa ja se marginaalissa eläminen ja vähemmistönä eläminen niin tuottaa stressiä ja sitä sanotaan vähemmistöstressiksi. Miten se on näkynyt teidän elämässä ja millaista se on? Joo, mä oon siinä gradussa tutkinut tätä
vähemmistöstressiä. Mulla ei ole antaa vielä mitään valmiita tutkimustuloksia. Muutako sen yleisesti voi sanoa siitä, että sellainen vaikutelma tulee, että vanhoiset stadiolaiset sateenkaarinuoret tai taustaiset sateenkaarinuoret niin kokee hyvin paljon vähemmistöstressiä ja hyvin monesta eri suunnalta. Ja mä oon itse myös kokenut sitä, koen päivittäin voisin sanoa vähemmistöstressiä. Ja mulle se on sitä, että mä mietin, että onko tämä turvallinen tila mulle kertoa mun kumppanista esimerkiksi, tai onko tämä turvallinen tila nostaa mun sateenkaarilaukku siihen pöydälle vai niinku. Ja sitten niinku taas toiseen suuntaan, niin ehkä sellaista, että musta tuntuu, että ne, jotka ei ole elänyt niinku vanhollisessa stadiolaisuudessa tai mitenkään ollut kosketuksissa, niin niillä on ehkä tosi hankalaa ymmärtää niitä kaikkia nyansseja, mikä on hyvin ymmärrettävää. Että en millään tavalla niinku siitä syyllistä, koska ei vaan ole sitä kokemusmaailmaa, ei ole sitä kokemustietoa, mitä siinä kasvaneena ihmisellä niinku sit on. Sitten taas niinku tuntuu, että jos mä oon silleen, ihmiset puhuu jostain, vaikka jostain muusikosta, mikä on yleissivistyksen kannalta, jokaisen pitäisi ilmeisesti tietää, ja mä olen aivan öönä, että mitä täällä niinku puhutaan, että en mä tiedä. Ja niinku sit ehkä vielä niinku isommissa asioissa niin sellaiset tavallaan musta tuntuu, että mä kohtaan tosi paljon ihmettelyä ihmisiltä, että minkä takia mä ajattelen vaikka mun vanhempien tunteita. Mut mulle se vastaus on, että mun vanhemmat ajattelee mun tunteita. Me ollaan täällä näin ja meidän pitää löytää se yhteinen tie. Ei se toimi niin, että toiset vaan joustaa ja tulee tänne päin. Et niinku meillä ainakin on perheessä toiminut se parhaiten, että et molemmat kunnioitetaan, vanhemmat ja lapset, niin molemmat kunnioittaa niinku toisia, toisen omaa elämää ja näkemyksiä. Ja sitten niinku korostetaan sitä, mikä meillä on yhteistä, eli se rakkaus ja se perhe, niin kuin, joka on tärkeä. Mä en niin kuuntele tuota sun juttu, että mä unohdin, mitä mä olin itse sanomassa. Joo, siis tuo on mielenkiintoinen. Ihan jos ajatellaan sieltä niin kuin lapsesta asti, niin on muistan kokeneeni vähemmistöstressiä ja sitä sillä nimellä silloin tiennyt, mutta niin kuin siis se, että sä kuulut niin kuin tämmöiseen herätysliikkeeseen, jolla on niin kuin aika vahva jalansija Pohjois-Pohjanmaalla ja Haapajärvelläkin, niin väkilukuun suhteutettuna niin varmaan ihan siis jää tämän kova se prosentti. Ja se oli se vastakkainasettelu koulussa joka paikassa. Kaikki tiesi, ketkä on lessuja ja ketkä ei, ja se oli niin kuin jatkuvaa. Ja mä muistan niin kuin siis monena koulupäivänä, että mä pelkään jotakin, että mua satutetaan sen takia, että mä oon lessu tai mä joudun johonkin inhottavaan tilanteeseen. Ja että sitten niin taas myöhemmin opiskeluaikana, että no pitääkö mun paljastaa olevani vai paljastuuko se jossain vaiheessa ja miten muuhun suhtaudutaan sitten, kun se paljastuu. Että se oli sitten, niin kun, et sitten taas kun ajatellaan näin niin kun seksuaalivähemmistöön kuuluvana, niin mä en sillä lailla ole sitä samanlaista arkitasolla sen takia, koska mä oon niin kuin naisen kanssa naimisissa ja mulla on lapsia ja näin. Siis mä elän hyvin semmoista heteronormatiivista elämää siinä mielessä, että niin kuin semmoista samantyyppistä, niin kuin mitä säkin kuvasit, niin ei oo. Se on ehkä enemmänkin sitten semmoista se on ehkä syvempää semmoista niin kuin kokemusta siitä, niin kun ajattelen niin kun miehenä olemisena niin kun ja miesten tiloissa ja muussa, että kun, niin kun kaikki homouteen liittyvä ja niin kun tämmöisen niin kun miesnormin, sen tiukan miesnormin niin kun ulkopuolella oleminen, niin kun se oli niin kun
tosi kielletty ja sitten puhuttiin niin rumaasti ja muuta, että se oli aina sit se aiheutti sen, että mä niinku koko ajan on stressissä siitä, että jos mä nyt teen sen väärän liikkeen ja on vähän liikaa oma itseni tässä, niin mä kärään ja sit mä oon se hintti neiti täällä tilassa ja sit se on tavallaan ollut se, mikä on niinku aiheuttanut paljon stressiä. Ja aiheuttaa edelleenkin, vaikka mä nykyisin elän hyvinkin vapaasti just niin kuin mä itse koen olevan ja pukeudun ja käyttäydyn sille omana itsenä, niin silti mä huomaan, että tietyt tilat aiheuttaa mulle sen, että mä rupean miettimään, että onko tää liikaa tai mitä nyt ja miten nuo muhun suhtautuu tai miten mua katsotaan ja muuta. Et vaikka yrittänyt siitä niin kovasti päästä pois, mutta se on tosi jotenkin liimattua tonne sieluun se jälki. Jos mä välissä nopeasti vielä sanon tuohon, jotenkin mä koen, että siinä on eroa siinä vähemmistöstressissä omalla kohdalla, että koenko mä sitä stressiä vanhoillisen stadionlaisuuden takia vai koenko mä sitä stressiä seksuaalivähemmistön takia, että tavallaan niinku, mua eniten jännittää olla niin kuin sateenkaari-ihmisenä vanhollisen stadionlaisten keskellä. Mua ei jännitä niin paljon olla niin kuin yhteiskunnan keskellä sateenkaari-ihmisenä, mua ei jännitä niin paljon olla yhteiskunnan keskellä vanhollisen stadionlaisena. Mutta sitten tavallaan, kun niin kuin ympärillä onkin se joukko, joka on ollut tosi tärkeä mulle, niin sitten tavallaan niinku se vähemmistöstressi ampasee sinne tänne. Niinku, että mä muistan, että mä niinku silloin alussa, kun olin vielä aika silleen niinku hissukseen tästä Karita-jutusta, niin mä oikein niinku joka ikiselle lääkärille, joka ikiselle opettajalle, jonka mä tiesin, että ei ole vanhoisen stadion, mä kerroin mun tyttöystävästä, mä tulin kaapista koko ajan tauotta, että mä sain niitä kokemuksia, että se on neutraali asia, koska ne ei pystynyt sen ammattinsa vuoksi ilmaisemaan mitään niin kuin tavallaan semmoista omaa näkemystään, negatiivista näkemystä, vaan ne otti sen silleen, okei, aha, kirjataan ylös tyyliin. Niin se oli niin kuin itselle, jopa mä muistan, että mä jollekin puhelinmyyjä. Mutta se oli itselle se, että mä hain sitä niin kuin hyväksyntää, että mulla on oikeus niin kuin sanoa, että mulla on tyttöystävä. Ja sitten kaikista pelottavinta oli se, että kun oli niitä uskovaisia. Vaikkakin mulle niin kuin suurin osa, mitä mä oon ihmisten kanssa jutellut, niin ne kohtaamiset vanhoisten stadionlaisten kanssa on ollut sit kuitenkin niin kuin hyviä. Mutta mä tiedän, että ei ole kaikille ja mä niin kuin tiedostan sen, koska se on niin vaikea asia siinä yhteisössä kuitenkin. Joo, hyvä, kun toit esille ton monitasoisuuden tuossa vähemmistöstressissä, että tavallaan riippuen mihin yhteisöön tai mihin niin kuin identiteettiin kuuluu tai että mitä niin kuin itsestä tuo, mitä identiteetti osaa tuo esille, niin se vähemmistöstressi vähän niin kuin muuttuu ja muuntautuu sen mukaisesti, että niin kuin mäkinhän elän tämmöistä tavallaan niin kuin perus heteroilta näyttävää. Mä joskus aina vaimon kanssa nauretaan, että tietä sitten piki. Ja se, että se on semmoinen, musta semmoinen hauska juttu, että et kyllä me identifioidaan vahvasti sateenkaariperheeksi, että vaikka eletään sillä tavalla niin kuin aika perusnormaali keski-ikäiset arkea. Mutta onhan se vähemmistöstressi niin kuin ollut hyvin monella tavalla munkin elämässä, että ja se on niin sisäistynyttä, että ei sitä silloin, kun alkoi sitä sitten oikeasti työstämään terapiassa, niin tajus, että niin, se on ollut niin normaali olotila, että se itsensä piilotteleminen tietyissä sosiaalisissa tilanteissa uusien ihmisten kanssa ei sano tiettyjä sanoja, ettei vaan paljastu. Eli siellä on paljon sellaista paljastumisen pelkoa, siihen liittyvää stressiä, hylkäämisen pelkoon liittyvää stressiä, joka on ihan kroodista, ellei sitä sitten niin kuin ala työstämään, mutta se on niin kuin joka päivästä ja arkipäivästä. Ja silloin, kun me oltiin vielä naispari Iiriksen kanssa ennen mun korjausprosessia, niin silloinhan mä muistan sen, kun kadullakin käveltiin Kokkolassa, niin aina
katsottiin, että ei näy ihmisiä, niin voidaan pitää kädestä kiinni. Ja se oli aika stressaavaa. Ja, tai että kun me oltiin sellaisia, niin kuin, että näytetään tunteemme toisillemme, niin joutuu miettimään tuollaisia asioita, niin onhan se sillä niin kuin tosi kurjaa ja surullista. Ja sitten niin kuin transihmisenä, niin kyllähän se ihan realistista on väkivallan pelko. Esimerkiksi baareihin, kun menee, ja vessatiloihin ja kaikkiin, niin se on jatkuva. Se on ihan niin kuin todellinen se pelko, että se ei ole vaan mitään niin kuin keksittyä ja tämän tyyppistä työhaastatteluissa, uudella työpaikalla, milloin tuun kaapista, milloin kerron työkavereille. Tavallaan joutuu skannaamaan sitä, onko tämä tila turvallinen, onko tämä ihminen turvallinen, pystynkö mä tälle avautumaan, niin, joka on niin merkittävä osa itseä. Ja niin kuin Samuelkin tuossa sanoi, että se oman tarinan kertonut julkisesti on tietyllä tavalla helpottanut sitä vähemmistöstressiä. Et mä ajattelin silloin, kun mä lähdin kertomaan tarinaa, niin kun mä pohdin sitä tietysti etukäteen, että niin kun tiesin, miten isosta asiasta on kyse, niin se oli sikäli merkittävää, että mä ajattelin, että mun ei sit tarvitse kaikille erikseen tulla kaapista ulos, kun se on niin raskasta. Ja se on se niin kuin itsensä loputon selittäminen, niin ei sitä vaan niin kuin loputtomasti jaksa. Että, ja mitä enemmän vaan niin kuin ikä on tullut ja sitä on tehnyt ja omaa kasvua on tehnyt, niin vielä vähemmän jaksaa selitellä. Että se on niin kuin sellaista, että mä oon, mikä oon. Ja jos se, mä uskon siihen keskinäisen kunnioituksen ja turvallisen tilan, että se syntyy siinä myös kehollisessa semmoisessa kohesiossa ja resonanssissa, että mä niin kuin nykyään luotan siihen, että jonkun kanssa vaan syntyy se yhteys, ja jos joku ihminen on halukas tietämään ja on aidosti kiinnostunut ja aidosti haluaa olla rakastava ja ymmärtäväinen, niin se kyllä tapahtuu. Ja justiin nämä tämmöiset tavallaan henkisen ja niin kuin hengellisen väkivallan kokemukset, niin siinä mitä mullakin on ollut, niin mä oon kokenut sellaista, että se empatia ei vaan riitä mun kokemusta ymmärtävä millään lailla. Vaikka mä selittäisin ummet ja lammet, niin se on niin kuin seinille puhuis. Että se empatia ei riitä, myötätunto ei riitä, ja jopa on kokenut sellaista tunnekylmyyttä, mikä on sitten ollut tosi sitten traumatisoivaakin niissä tilanteissa. Eli on oppinut tavallaan senkin kanssa sitten elämään ja ymmärtämään, että kaikille ei tarvi itsensä selittää eikä voi loputtomasti hyväksyntää kaikilta, vaikka on tosi inhimillistä niin kuin vähemmistöidentiteetillä, että sitä hyväksyntää, rakkautta hakee ja ymmärrystä sille omalle kokemukselleen. Joo, itse on niin kuin huomannut sen vähemmistöstressin, että se on sellainen niin kuin pikkuhiljaa kumuloituva ja pikkuhiljaa kertyvä kroppaan ja mieleen kertyvä sellainen niin kuin kuorma, joka salakavalasti alkaa syömään voimavaroja. Ja se on varmaan kyllä yksi niin kuin suurista syistä, miksi sitten myöskin niitä mielenterveysongelmia on tosi paljon vähemmistöihin kuuluvilla. Eli se, että se kuorma käy vaan niin kovaksi. Ja vähemmistöstressi kuitenkin syntyy joskus tahallisesti, mutta usein siinä ympäristössä ihan tahattomasti. Ja siksi tietysti niin kuin se sellainen keskustelu ja tiedon jakaminen ja näistä asioista puhuminen, että mikä satuttaa ja mikä luo sitä vähemmistöstressiä, niin on ihan älyttömän tärkeää, koska se myös sitten osaltaan vähentää sitä. Et jos ei sitä pääse sitten myöskään yksilö niin kuin koskaan purkamaan pois, niin se vie kyllä myös sitten todella tiukille. Itse tästä omasta elämästä muistan sellaisen kokemuksen, että kun mä sitten niin kuin vähän tutkimuksen varjolla tietysti myös ihan hyvistä syistä, niin pystyin paljon puhumaan seksuaalivähemmistöjen oikeuksista niin kuin silloin, kun olin naimisissa miehen kanssa, ja se oli jotenkin helppoa ja tosi luontaista, ja se lähti musta niin kuin sillä, että tästä pitää puhua. Ja sitten kun erosin miehestäni ja jotenkin aloin elää sitä elämää sellaisena, kun niin kuin olin haaveillut pitkään, niin huomasin, että mun onkin todella vaikea puhua tästä enää niin kuin yhtään mitään. Et itse asiassa se, että tulikin ihan toisella tavalla niin kuin haavoittuvaiseksi siinä, että tämä koskee nyt mua, vaikka se oli koskenut aikaisemminkin, mutta mulla oli se semmoinen hetero tavallaan kulissi, tai ei se ollut kulissi, se oli ihan aitoa. Meillä oli tosi
mulla on ollut tosi ihana elämä. Mutta se oli kuitenkin niinku sitä vaihetta. Että tota, ja sitten, että kun se lähti se suoja siitä pois, niin tajuskin, että kuinka haavoittuvainen sitä sitten lopulta on. Mutta me tullaan tähän turvaan, ja siitä Demian puhuitkin tosi hienosti, että tota, miten se on olennainen. Mutta että miten te muutkin sitten, ja Demian myös voit jatkaa tästä, niin miten turva näyttäytyy teidän kokemuksessa, turvallisuuden tarve, ja miten sitä voisi kasvattaa? No, mä voin vaikka aloittaa, ja tota, puhuinkin tuosta siitä kehoturvasta, ja tota, niin kuin mun mielestä perusturva, niin se rakentuu sinne syvälle kehoon ja mieleen myöskin, ja se lähtee tietysti niistä varhaisista kiintymyssuhteista rakentumaan ja, tota, ja turvallista yhteisöstä. Ja sitten se toinen taso tulee sitten siinä vaiheessa, kun se identiteetti lähtee kehittymään, eli sukupuoli ja seksuaali-identiteetti. Ja siinä sitten, miten niin kuin ihminen nähdään, miten sitä katsotaan ja kohdellaan ja kosketetaan ja miten puhutaan, mitä sanoja käytetään, niin kaikki se peilautuu, se rakkauden kokemus peilautuu sisäiseksi kokemukseksi ja turvaksi. Ja tälleen niin kuin ajattelin sitten transihmisen kokemuksesta, se kehoturvan rakentuminen on erityisen tärkeää, koska se on erityisen haastavaa. Eli transihmiselle, kun ei saa siihen omaan kehoonsa yhteyttä sukupuolen osalta, kun siellä on se kehodysforia häiritsemässä sitä, niin tästä syystä sanoinkin justiin, että olisi hirveän tärkeää, että lapsille, translapsille haettaisiin sitä ammattiapua, jossa olisi transsensitiivisyyttä. Ja pystyttäisiin tukemaan siinä kehoyhteyden hakemisessa siitä huolimatta, että se dysforia siellä on. Et se on niinku, mullakin ollut tosi pitkä tie, mä oon käynyt sitten pitkät kehoterapiajaksot myöskin sen vuoksi, että mä oon niinku hakenut sitä yhteyttä sinne kehoon, joka on ollut tosi yhteydetön ja semmoinen suojatilassa. Mutta se on mahdollista löytää, että se on niinku se semmoinen niinku, se on mulle ainakin ollut semmoinen merkityksellinen justiin. Ja sitten tietysti nämä kaikki korjaavat kokemukset, mitä on sitten syntynyt tässä elämän varrella, niin on ollut semmoisia turvaa vahvistavia, niin kuin perustuksia vahvistavia kokemuksia. Että kyllä se on näin. Mutta sen turvan ja turvattomuuden kanssa edelleen niin kuin elää ja on niin kuin yhteydessä siihen ja herkästi kuuntelee ja tavallaan, että se mun mielestä semmoinen kehollinen elävyys on just sitä, että sä oot tietoinen, milloin se turvattomuus hiipii sinne tai milloin se turvan tunne on, että osaa skannata sitä ja vahvistaa sitä. Tämmöisiä niin kuin ajatuksia mulla tulee mieleen turvasta. Aika silleen laaja kysymys, mutta mä en nyt vastaa, että mitä ensimmäisenä tulee mieleen, niin mulle turva on varmaan sitä, että ihmiset pyrkii ymmärtämään sitä toisen kokemusmaailmaa. Eli se niinku perustuu siihen empatiaan. Ja tavallaan kun sä puhuit siitä, että empatia ei ole riittänyt jossain tilanteessa, niin se on hyvin turvaton tilanne. Et niinku, kyllä mä sanoisin, että se siihen niinku itsellä jotenkin. Ja sitten ehkä myös niinku jotenkin se asia, minkä itse olen kokenut tosi niinku ihanaksi niinku vanhoissa stadiolaisissa perheessä, niin on se anteeksi antamisen kulttuuri. Mä tiedän, että siitäkin on monia eri variaatioita niinku stadiolaisuuden sisällä, että millä tavalla sitä niinku käytetään sitä anteeksi antoa ja muuta, mutta oma kokemus siitä on ollut sellainen, että mä haluan pitää sen niinku itselläni, ja mun mielestä niin kuin turva rakentuu siitä, että ollaan valmiita pyytämään ja antamaan anteeksi. Esimerkiksi siis ihmiset tekee virheitä, ihmiset sanoo asioita, jotka saattaa haavoittaa toista, mutta jos ne ymmärtää, että miksi tämä haavoitti nyt vaikka tätä mun ystävää tai lasta tai muuta, jos sen ymmärtää ja siitä niin kuin tulee pyytämään anteeksi, niin se on taas sellainen niin kuin korjaava kokemus, että pystyy niinku pääsee eteenpäin siitä. Et ehkä
anteeksianto ja empatia. Joo, tosi hyviä nostoja. Omalla kohdalla varmaan iso semmoinen, miten pääsi käsiksi siihen turvaan niin kuin itsessään, oli terapia. Mulle sattui tosi hyvä terapeutti, joka sai kiinni myöskin siitä niin kuin kehosta ja siinä tapahtuvista asioista. Ja niin kuin sai jotenkin sen jännityksen ja pelon ja häpeän purettua siitä kehosta ja niin kuin pääsi jotenkin hirveästi rauhoitti mun kehoa niin kuin se siellä terapiassa käyminen ja käsittely ja ne opitut menetelmät. Ja sitten taas niin kuin sen lisäksi mä ajattelin, että niin kuin iso tekijä on ollut siis mun puoliso ja mun perhe, niin kuin se lähiperhe siinä, että niiden silmissä missään vaiheessa mun ei tarvinnut epäillä yhtään, että onko mä ok. Se oli niin kuin niin kristallin kirkasta, että mä oon hyvä juuri tällaisena. Ja se oli jotenkin niin kuin, siinä oli niin helppo sitten niin kuin lähteä kasaamaan itteensä ja vahvistua. Mä en tiedä, niin kuin, miten paljon vaikeampi se olisi ollut se polku, jos se olisi ollut jotenkin joku toinen se vastaanotto. Et varmasti niin kuin ihan katastrofi. Sitten sen lisäksi niin kun on tietenkin on ollut paljon semmoista tunnustelua niin kun ihmisten suhteen, että miten kukakin, että kuin turvallinen mulla on olla missäkin niin kun ihmissuhteessa. Ja tavallaan niin on joutunut, vaikka joidenkin ihmissuhteiden kohdalla se on kivuliasta, että sä joudut toteamaan, että tää ei niin kun ole turvallinen, että mä voin huonosti tässä. Ja silti sä joudut tekemään sen valinnan, että mä välttelen tätä ihmissuhdetta. Niin se on niin kuin kivuliasta, mutta se on pakollista myöskin niin kuin itsensä kannalta, että niin kuin sä et aja itseäsi koko ajan siihen tilanteeseen, että sä oot jotenkin niin kuin pelkäät ja stressaat ja käperryt itseäsi ja häpeät itseäsi. Ja, että siellä ei niin kuin varmaan se empatia riitä just ja muuta mikä joku niin vahva uskomus tai muu on siellä taustalla, mikä sitten aiheuttaa sen, että ehkä jotkut tarvii enemmän aikaa, ehkä se tulee joskus myöhemmin se keskustelu, mutta niin kun, sitten niin kun on rakentanut sen turvallisen tilan niihin ihmisiin, kenestä se löytyy. Tuosta Samuelin hyvästä puheenvuorosta mieleen nämä suojelevat rajat myöskin, että myös siitä rakentuu turva. Ja niin kuin mä ajattelin, että se emotionaalisesti turvallinen yhteisö on, että siellä on ne terveet suojelevat rajat. Kunnioitetaan se jokaisen ihmisen itsemääräämisoikeutta ja identiteettiä sellaisena kuin se on. Ei ylitetä niitä rajoja ja määritellä toisen puolesta, toisen kokemusta. Ja mikä myös tuli tästä perusturvasta, on tämä liittymisen kokemus, eli se perustarve liittyä johonkin, kuulua johonkin. Ja silloin kun ihminen kokee kuuluvansa ja siinä on turvallista olla ja liittyä, niin se turva pääsee rakentumaan ja vahvistumaan. Jatkokysymyksenä tähän, että miten te ajattelette nyt niin kuin teidän kokemuksissa nousee hyvin paljon se, että turva, se tärkein turvallisuuden kokemus syntyy siinä lähiyhteisössä, siis lähisuhteissa ehkä nimenomaan, niin jos me ajatellaan vanhollisen stadionlaisuutta, niin mikä sen yhteisön piirissä luo sitä turvattomuutta ja miten sitä turvallisuuden tunnetta voisi siellä rakentaa? Joo, mä sanoisin, että niin kauan se ei ole turvallinen, kun asioista ei voida puhua avoimesti. Ja se pitäisi tapahtua niin kuin joka paikassa sillä lailla avoimesti. Mä sanoisin niin kuin, että yhteisötasolla ehkä niin kuin laajemmin, mutta sitten myöskin ihan joka kodin niin kuin seinien sisäpuolella. Että tavallaan se pieni lapsi, nuori, joka törmää siihen omassa kokemusmaailmassaan, niin
siellä pitäisi olla se turvallinen tila, että mulla on mahdollisuus sanoa ääneen tämä mun, mitä mä nyt koekaan, onko se sitten sukupuoleen tai seksuaalisuuteen liittyvä niin kuin pohdinta, niin se pitäisi olla mahdollista sanoa ääneen. Siellä ei pitäisi tulla semmoinen olo, että tämä on niin kuin, nyt mennään niin, kuin niin kielletylle alueelle, että tästä ei voi puhua tai mut hyljätään. Että kyllä jos, et mä sanoisin, että niin kuin yhteiskunnassakin on vielä niin kuin tekemistä siinä. On paljon tekemistä, mutta niin kuin vanhallisessa taloudellisessa yhteisössä, ja mä uskoisin, että niin kuin muissakin uskonnollisissa yhteisöissä on tätä samaa niin kuin problematiikkaa, että sitä keskustelua ei ole vielä niin kuin oikein edes aloitettu. Ja on vielä paljon, niin kuin, ehkä liittyen niihin opillisiinkin kysymyksiin, niin sitä tosi semmoista jyrkkää suhtautumista ja siihen tosi paljon semmoista niin kuin, no semmoinen syntikäsitykset oleva kielteisyys plus sitten se häpeä ja ne semmoiset niin kuin asenteet niin asettaa niin ison muurin niihin ja semmoisia niin kuin huomaamattakin saataan torjua jo valmiiksi niitä asioita, niin kuin vaikka puhuessa yhteiskunnallisesta tilasta, että se lapsi ja nuori kuulee koko ajan siellä sitä, että tässä on ne rajat, elä ylitä niitä, elä ole tuota, tässä et ole osa meitä, tai niin kuin, niin sitä keskustelua tarvitaan paljon, tarvitaan semmoista avointa, ihmettelevää, oppivaa keskustelua, riippumatta siitä, mihin uskoo oikeastaan. Niin kuin, mä ajattelin, että sen kanssa sille ei ole tekemistä, jokainen meistä loppujen lopuksi niin kuin on oikeus valita, mihin me uskotaan ja mihin yhteisöön me kuulutaan. Niin kuin, mutta sille lapselle ja nuorelle, kun se on tietyllä tavalla se on riippuvainen siitä, niistä ihmisistä, siitä ympäristöstä, yhteisöstä, niin se pitäisi luoda mahdollisimman turvalliseksi tilaksi kasvaa ja kehittyä. Joo, tuo oli mun mielestä hyvin kuvattu sitä, että niinku se puhe tavallaan, mitä sen yhteisön piirissä on, niin se on hyvin kielteistä, hyvin vähäistä. Ja siitä niinku oikeasti itsekin lapsesta asti on noukkinut ne niinku kaikki opit, että tämä on väärin, tämä on huonoa ja älä ikinä niinku vaan ole tällainen. Ja niinku tavallaan se sinä niinku etäännytetään tietyllä lailla niinku koko yhteisö ja niinku jokainen ihminen siitä asiasta, että se on jotain ulkopuolelta tulevaa uhkaa, sitä ei ole meidän keskellä. Ja unohdetaan samalla se, että siellä seurasalissa istuu luultavasti monia, jotka kuuluu seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön ja ottaa koko ajan itselleen niitä merkkejä, että mä en voi olla tällainen, mitä mä oon. Ja sitten siitä taas seuraa se niinku itsesyrjintä, että sä alat uskomaan niihin, että mä on huono ja mä en kelpaa, mun pitää hävetä, mun pitää olla piilossa. Ja siitä seuraa niitä mielenterveysongelmia. Joo, komppaan kyllä teitä kyllä ihan kaikissa sanoissa, mitä tuli mieleen tämmöinen traumatietoinen ajatus syntiin liittyen, että toisen traumatisoituminen tai toisen satuttaminen on väkivaltaa ja se on syntiä, mutta ei ihminen, homous tai transihmisyys ole syntiä, vaan se väkivalta on syntiä. Ja miten me voitaisiin niin kuin vähentää sitä väkivaltaa on se, että me puhutaan avoimesti siitä, mikä on väkivaltaa. Me tiedostetaan se, että minkälaisia syrjiviä käytänteitä yhteisössä on, minkälaista uskomusjärjestelmää me eletään, jossa suljetaan ulkopuolelle tiettyjä ihmisiä, ihmisen kokemusta. Eli jotta niin kuin lähettäisiin oikeaan suuntaan, niin olisi juuri sen näiden asioiden niin kuin tämmöisen traumatietoisen ajattelun lisääminen ja tämmöisen empatian ja myötätunnon kehittämisen työ. Et se on taito, jota voi kehittää ja voi oppia ymmärtämään erilaisuutta ja erilaisia kokemuksia ja näin. Ja sillä tavalla niin kuin se turvallisen tilan niin kuin, ja yhteisön rakentaminen niin kuin
monella tavalla, niin olisi sen, ja niin kuin edeltävätkin sanoi tuossa, niin tämän tämmöisen häpeätietoisen keskustelun, eli häpeä tuodaan valoon, ja nämä tämmöiset tabuaiheet, ettei olisi niitä tabuja tai niitä välttelyä, että välteltäisiin sitä kipua, emotionaalista kipua. Ja mun mielestä meidän pitäisi opetella enemmän kuuntelemaan toisia ja sietämään toisen emotionaalista kipua. Ja se lähtee sieltä, että me kohdataan sitä omaa kipua ja omia haavoja. Ja se on minun mielestä myös sellainen taito, jota voi oppia. Ja siitä syntyy sitten sellainen myötätuntoinen kohtaamisen taito. Ja mun mielestä myötätuntoisessa yhteisössä niin on rakkautta. Ja on siellä mun mielestä se Jumalan rakkaus ja sen valo ulottuu kaikille, eikä vain tietyille. Todella paljon tästäkin nousee ajatuksia mieleen ja jotenkin sellainen päällimmäisenä, että niin kuin se on hyvin harmillista, että tilanne on pitkään ollut se, että jotta voi saada olla sellainen kuin on, niin on joutunut lähtemään siitä yhteisöstä, että siellä yhteisössä ei ole ollut tilaa sitten käydä tätä keskustelua oikeasti turvallisesti, että yhteisö kuitenkin muuttuu parhaiten silloin, kun sitä keskustelua oikeasti nousee sieltä sisältä, kun vielä yhteisön niin kuin identiteettiin kuuluu hyvin voimakkaasti se, että ulkoa tulee uhkia ja sisällä on kaikki hyvin. Että tämä on varmaan sellainen, mikä on niin kuin tarpeen tai onkin tarpeen ja olisi kyllä sellainen niin kuin heti tehtävä asia niin sanotusti. Joo, mutta siis minulla oli kysymys tässä hengellisestä väkivallasta myös perässä, että millaisen suhtautumisen olette kokeneet väkivaltaiseksi ja vahingoittavaksi? Joo, kyllä semmoinen just ulos sulkeva, hylkäävä, torjuva puhe. Ja sanoinkin tuossa aikaisemmin, että semmoinen, että se aistii sen ja sen tuntee, että tämä empatia ei ulotu minun kokemukseen. Ja sellainen jopa tunnekylmyys, mitä on. Ja ennen kaikkea, mitä kaikkia näitä yhdistää, niin on se vallan väärinkäyttö. Eli se vallan väärinkäyttö aiheuttaa sitä väkivaltaista toimintaa, eli ylitetään niitä rajoja ja sanotetaan satuttavasti ja rikkovasti toisen kokemusta ymmärtämättömästi. Eli tämä kaikenlainen semmoinen vallan väärinkäyttö, mä niinku itse ajattelen sillä tavalla niinku lähimmäisen rakkauden niin kuin näkökulmasta, että mun mielestä semmoisessa terveessä kristillisyydessä pitäisi luopua vallasta ja olla ainakin siitä tietoinen ja hyvin vastuullinen. Valta tuo aina vastuuta. Eli juuri tämän tyyppisiä niin kuin kokemuksia, mitä itse on kohdannut. Ja myös sitten toinen aspekti on tämä hengellinen väkivalta, että niin kuin suljetaan ulos siitä hengellisyyden piiristä, niin on kanssa semmoinen toinen taso vielä siihen, että eli ensin mitä töidään tavallaan se oma kokemus ja identiteetti, mutta sitten vielä se myös se hengellinen yhteys ja yhteyden kokemus ja monet sitten todella niin kuin on kokenut tosi rikkovana sen, että ne on joutunut sitten todella pitkän tien käymään, että on pystynyt löytämään ja tavallaan sallimaan itselle hengellisyyttä ja rakentamaan omaa niin kuin uskoelämää ja jumalasuhdetta uudelleen. Mulle varmaan kaikista vahingoittavinta on ollut jotenkin se, että on pitänyt valita kahden tärkeän asian kesken, että usko vai rakkaus. Miten ihmisen voi laittaa sellaiseen tilanteeseen? Ei mitenkään. Ja jos laittaa, niin siitä seuraa pahoinvointia. Joo, tuo ulos sulkeminen niin kuin sekä yhteisöstä että sitä hengellisyydestä, niin se on kyllä ollut semmoinen kivulias kokemus, ja jota pidän vääränä. Niin, tekoon, että se on niin kuin väkivaltaa
hengellistä väkivaltaa. Sitten semmoinen niin kuin myöskin se tavallaan niitä omien pelkojen ja asenteiden niin tavallaan uskon valjastaminen niin kuin niiden niin kuin käyttöön. Et kun pelätään itse jotakin, niin sitten tehdään siitä niin kuin uskon asia ja hengellinen kysymys, jolla pystytään niin kuin vaientamaan ja niin kuin, jotenkin sulkemaan niin kuin ulos. Ne on ollut semmosia jotenkin tosi hankalia paikkoja. Ja toki tietenkin semmoinen tuomitseminen ja vaientamispyrkimykset ja muut, mihin on törmännyt tässä, kyllä tietenkin, kun on kysymys tärkeästä asiasta, niin kuin myöskin se hengellisyys on itselle tosi tärkeä asia ja usko ja siihen liittyvät jutut. Ja niin kuin on uskonut ymmärtävänsä siitä jotakin tai niin kuin, tai halunnut uskoa ja nähdä jotenkin sen hengellisyyden ja sen uskon ytimen, että mistä siinä on kysymys ja siitä rakkaudesta ja armosta ja muuta. Ja sitten niin kuin huomaat, että se ei riitä, vaan tietyssä muotissa se riittää. Ja sitten jos et sä siihen kuulu, niin sit se niin kuin loppuu sun kohdalta. Ja tietenkään tämä ei koske niin kuin kaikkia ihmisiä missä tapauksessa. Mielestäni tuossa aikaisemman kysymyksen kohdalla mietin, että kun on paljon niin kuin ihmisiä, joiden kanssa pystyy käymään keskustelua tosi turvallisesti ja hyvin, siis ne on yhteisön sisällä, mutta sitten niin kuin ne käydään vaan tietyssä, niin kuin tietyissä huoneissa ja sitten sen ulkopuolella ei. Että nekin ihmiset katoaa niin kuin sitten, kun laajennetaan reviiriä, niin yhtäkkiä ihmiset niin kuin katoaa, jotka pystyisi käymään sen keskustelun kyllä. Ja et niin kuin paljon on vanhoillisessa tarjossa yhteisössä tosi ymmärtäviä ja fiksuja ihmisiä, jotka niin kuin ei myöskään niin kuin hengellistä väkivaltaa käytä. Mutta se on niin kuin valitettavasti myös niitä kohtaamisia on matkalle sattunut, jossa sitä on ollut. Musta tuntuu, että se on tavallaan niin jotenkin rakenteellista se tavallaan niin kuin vanhollisen stadionlaisuuden sisällä se sellainen tavallaan seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjä niin kuin kohta niin kuin syrjivä asenne, että se tavallaan niin kuin tiedän niin paljon ihmisiä, jotka niinku puhuu rakkaudesta ja silti se satuttaa. Tai niinku, että mä tiedän ihmisiä, jotka niinku just näin, että pystyy ymmärtämään sitä mun kokemusmaailmaa. Tosi paljon tiedän ihmisiä ja hyväksymään sen ja olemaan niinku myötätuntoisia ja näin poispäin. Mut sit tavallaan se niinku, jotenkin se yhteisön rakenne on semmoinen, että se samanmielisyys ja niin kuin, että ei nosteta näitä asioita esille, niin se ehkä niin kuin tekee siitä tosi hankalasti tartuttavaa. Mä muistan silloin, kun mua haavoitti tosi paljon se, että niin kuin yhteisö, johon aiemmin olin tervetullut ja minut tunnettiin siellä rauhayhdistyksellä ja tällä tavalla, niin sitten yhtäkkiä niinku kattoakin mua vähän niinku vieroksua, ei kaikki, mutta semmoinen yleisilmapiiri, että mulla ei ollut turvallista mennä enää sinne seuroihin. Niin mä muistan, että mä sitä itkin ja raivosin, että kelle mä voin olla vihanen, kun mä en voi olla kellekään yksittäiselle henkilölle vihanen. Kun niinku, mua kohtaan on niinku osoitettu rakkautta ja ymmärrystä, kyllä. Mutta sitten jotenkin niinku se laajempi kuva on niin sellainen niinku hankala tavoittaa tietyllä lailla. Niin se on varmasti, tai saan kiinni tuosta ja niin kuin sanoit hyvin, että se on rakenteissa. Että sehän on rakenteellinen ja se liittyy tietysti myöskin valtaan. Ja itse niin kuin pappina ajattelen sitä, että surullisinta siinä on se, että Jumalan sanaa käytetään niin kuin hänen luomaansa rakasta ihmistä vastaan.
että jos ajatellaan, että kristityn tehtävä on taistella syntiä vastaan, ja syntiä on se väkivalta ja se väärin kohtelu ja huonosti kohtelu ja epäasiallinen käytös. Ja sen sijaan, että taisteltaisiin sitä vastaan, niin taistellaan niin kuin toisia ihmisiä vastaan. Ja niin kauan kuin tämä asetelma on siinä julistavassa toiminnassa, eli siinä, mitä saarnapöntöstä tai sieltä puhujanpöntöstä kuuluu, niin niin kauan se on niin kuin jokaisen kodin ongelma tietyllä tavalla, että iloisia poikkeuksia ne yksittäiset piirit, jossa voidaan keskustella ja kohdata, mutta niin kauan kuin se on tällainen vallankäytön asia, niin kauan se on myös todella iso ongelma ja jatkuvasti yksilöitä haavoittava asia. No yhteisöllisyys niin, ja yhteisöihin kuuluminen, niin mihin yhteisöön te koette kuuluvanne ja koetteko kuuluvanne yhteisöön? Miten te tätä yhteisösuhdetta hahmotatte tällä hetkellä omalla kohdallanne? No siis oman paikan löytäminen on ollut tosi tärkeä teema siinä samalla, kun löytää se oma ääni, että mihin mä kuulun ja mikä se kuuluvuuden kokemus on. Ja mä oon tullut aika silleen herkäksi sitten siinä niin kuin, ja tarkasti valikoin, että niin kuin yhteisöni niin sanotusti. Ja sitten oikeastaan se on niin kuin tavallaan sen oman kasvun myötä sitten löytynyt se oma yhteisö. Mulle se yhteisö koostuu perheestä, puolisosta, lapsesta, koirasta ja ystävistä. Ja mulla on sillain ihana, että on ollut löytynyt tosi ihania ystäviä, semmosia tosi turvallisia ja rakastavia, ja mä voin heidän kanssa olla täysin oma itteni. Et mä oon aika tarkka siinä nykyään, että et jos mä koen sitä emotionaalista turvaa tai en koe, niin sellaiseen mä liityn, jossa mä huomaan sen, että mä saan olla ihan oma itteni. Et siinä mielessä, mikä siitä mun taustasta on tullut, niin mä oon nykyään tosi tarkka sit siitä. Et se on sillä tavalla, mä suojelen itteeni ja mä laitan niitä terveitä rajoja, että mä en niin kuin enää alistu tai mä en mukaudu tai lähde miellyttään tai mene semmoiseen paikkaan, jossa mä tiedän, että mulla on tosi kurja olla ja hälytystilassa, ja sit mulla menee monta päivää toipua siitä, varsinkin kun on sellainen erityisherkkä tapaus, niin sillä lailla kuuntelen herkästi sitä ja kyllä se niin kuin, oma yhteisö ja heimo on löytynyt. Et mulla on ollut ihana sillä tavalla tonkin terapeuttiopintojen myötä. Mä oon tavannut siellä sitten, jotka on ihmisiä, jotka on tehnyt syvällistä matkaa itsensä kanssa, niin sieltä on löytynyt sellaista perhettä. Puhun sellaista sielun perheestä ja sillä tavalla. Ja toki myös lapsuuden perhe on edelleen mun heimoa ja koen kuuluvani siihen joukkoon ja vaimon perhe, että kyllä se on tosi tärkeä, mutta todella on sillä lailla niinku herkkä ja myös sitten varauksellinen sit sellaisia, kun myös mä huomaan, että on jotain tämmöistä niinku yhteisöä, jossa on niin kuin tavallaan semmoiset edellytykset vallan väärinkäytölle, tai että siellä on joku tämmöinen karismaattinen johtaja, jota muut seuraa, tai jos on tämmöistä niin kuin narsistista problematiikkaa, niin semmoisia mä oon heti silleen, että ei, en tonne yhteisöön mä en halua mennä. Et kyllä mä silleen aika niin kuin näiden kokemusten myötä silleen niin kuin tullut tarkemmaksi siinä, että turvallisuus edellä ja se, että niin kuin saa olla jokainen siinä yhteisössä, missä on, niin saa olla oma itsensä, en vaan minä. Ja mulla tulee niin kuin ajatuksena visuaalisesti semmoinen niin kuin piiriajatus, että musta se on ihana semmoinen niin kuin yhteisö, jossa ollaan piirissä, jaetaan ja kohdataan oikeasti toisemme, ollaan läsnä toisille, toisen myös kivulle, että saa olla kokonainen, kaikki puolet saa näkyä. Niin se on aika tärkeää, yksellistä. Mulle perheystävät ja muuten niinku läheiset muodostaa sen niinku tavallaan tärkeimmän yhteisön, mutta sitten
mä koen kuuluvani vahvasti niin kuin sateenkaariyhteisöön. Ja sitten mä koen, se on eri tavalla, mä en koe kuuluvani enää, mutta mä koen yhteenkuuluvuutta vanhoissa stadiolaiseen yhteisöön. Mä koen yhteenkuuluvuutta myös entisiin vanhoissa stadiolaisiin. Et mä oon jossain siellä niinku välimaastossa ja mä niinku koen sellaista yhteyttä molempiin suuntiin. Mutta sitten se, missä mulla on turvallinen olo tällä hetkellä, niin on sateenkaariyhteisö, mikä ei missään tavalla, niinku, millään tavalla oikeastaan niinku, ei voi ehkä verrata vanhoissa stadiolaiseen yhteisöön. Ne on hyvin erityyppisiä, mutta mä oon sieltä löytänyt semmoisen niinku ilon ja niinku vapauden olla, mitä oon. Joo, varmaan siis arkitasolla on semmoisia pienempiä yhteisöjä, niin kuin oman perheen lisäksi niin kuin harrasteporukoita ja muuta, missä tietyllä lailla semmoista yhteisöllisyyttä tulee, joka on ihan merkittävää. Sä kuulut johonkin porukkaan tavallaan. Sitten taas niin kuin, mä oon miettinyt tuota, jo silloin nuorista asti paljon tuota yhteisöllisyyttä, tietyllä tavalla sitä kuului siihen vanhoilliselle stadiolaiseen yhteisöön, niin kuin tiiviistikin, kun oli niin kuin, ihmiset ympärillä paljon siitä samasta yhteisöstä ja sitten niin kuin osallistui siihen toimintaan. Mutta siinä oli aina joku semmoinen pikku klikki, että itse mä koitin niin kuin jotenkin, ehkä mä niin kuin ajattelin sitten jossain vaiheessa, että tämä on niin kuin hengellinen yhteisö, johon mä haluaisin nähdä sen niin kuin hengellisenä yhteisönä, että mä kuulun johonkin semmoisen, ja ne rajat ei ole nämä, mitä meille kerrotaan. Ja tota, se oli vähän sellainen, niin kuin, sellainen eläväinen se kokemus siitä, että tietyllä tavalla just tuo, että sä oot kasvanut niiden ihmisten ympäröimänä ja muuta, että kyllähän se yhteenkuuluvuus tietyllä tavalla on aina olemassa. Mutta siinä oli joku semmoinen, niin kuin, että mä aina epäilen, että kuulunko mä tuohon yhteisöön, kun mulla oli joku semmoinen, niin kuin, joku klikki sinne, että mä en kuitenkaan kuulu. Mutta tota, se vähän mistä kantilta sitä kattoo. Sitten tuo sateenkaari, mä muistan, me terapiassakin paljon puhuttiin tätä, että kuuluuko sitten niin sateenkaariyhteisöön, kun enko kuuluvan. Se on vaikea sanoa, mä en ole oikein koskaan niin kuin nähnyt sitä sillä lailla. Mä on niin kuin tunnen sateenkaari-ihmisiä niin kuin, ja on saanut sieltä tietyllä semmoista vertaistukea ja muuta, mutta sitten et kokeeko kuulumansa johonkin yhteisöön, niin en mä sitä silleen, omalla kohdallani niin mä en sitä niin kuin näin ajattele. Enkä koe ehkä tarpeelliseksikaan, mun mielestä niin kuin on hyvä näin. Ehkä mä oon näiden suurien linjan osalta semmoisen kellunta tilassa ja sitten nautin näistä pienistä hyvistä yhteisöistä, mitä on siinä ympärillä. Jokunen yleisökysymyskin ehtiä ottaa, mutta tota, ruvetaan kuitenkin jo vähän tässä kaarrottelemaan aamineen. Ja kysyn teiltä nyt vielä tämmöisen, että tota, meillä tämä mielenterveysteema on tässä tullut tosi monesti nyt, ja se on tietysti hirveän tärkeää, koska se on niin kuin, moni tarvitsee apua ja moni saa apua, mutta ei ehkä osaa tietää, että mistä sitä apua sitten saisi. Niin mitä te neuvotte? Mistä apua? Minusta ei ole varmaan neuvoma. Etsin itse tällä hetkellä siihen apua mielenterveysongelmiini. Olen aloittamassa terapiaprosessia ja toivon, että sieltä saisin apua. Tutkimuskirjallisuus mulla auttaa, vertaistuki, mutta tota, toivottavasti näillä on tässä parempia vinkkejä. No tässä on tullut siis nämä chatit ja monen niin kuin tämmöisen kolmannen sektorin palvelut, mitä tarjotaan, on vertaistukiryhmiä, on paljon semmoisia. Sitten on tietenkin niin kuin ihan terveydenhuolto. Mä itse menin työterveyshuoltoon ja
totesin, miten asia on, ja sieltä kautta niin tietenkin voi käydä huono tuuri, että se ensimmäinen ei ota tuulta alle, että sattuu semmoinen ihminen siihen, joka ei ymmärrä tai ei osaa ohjata oikein, mutta mulle sattui tosi hyvä niin kuin sitten työpsykologi, josta tuli sitten mun terapeutti vielä, että se niin kuin meni hienosti sitä kautta ja sattui hyviä lääkäreitä siihen, jotka osas ohjata eteenpäin ja otti asian vakavasti. Mutta niin kun varmaan se niin kun ensi alkuun se yksin jääminen, se on niin kun, mikä itsellekin oli vaikeinta, että se, että sanot edes jollekin jotakin. Että jos on semmoinen pärjäämisen kulttuuri, halutaan, niin kun, että kyllä mä avaan tästä eteenpäin ja siirretään sivuun niin kun ne asiat ja yritetään mennä vaan ja ei tunnusteta sitä, että niin kun, että mä voin huonosti, tälle on syyn, sen nää on pakko niin kun aukasta, näistä on pakko puhua, niin sit se niin kun voi mennä tosi, tosi pitkälle ja aina vaan hankalammaksi toipuminen. Että mitä varhaimmassa vaiheessa niin kun saat puhuttua edes jollekin, niin se on jo niin kun eteenpäin siinä avun saamisessa. Koska sitten se ystävä voi vaikka sanoa, että hei, että sä tarvit apua, että mennäänkö yhdessä vaikka sinne lääkärille tai varataanko nyt se aika. Että joku semmoinen niin kuin pienikin, niin kuin se voi olla niin kuin yllättäväkin taho, kenelle sä saat sanottua sen asian, niin sitten se voi niin kuin sysätä eteenpäin siinä, saa oikeasti apua. Joo, mä aina kaikille sanon, että mä harrastan terapiaa, että mä varmaan loppuelämän terapiassa, mutta se oikeasti kannattaa ja se on ainakin mulle ollut semmoinen ihan pelastus, että meillä oli opiskeluaikana niin tosi hyvä opintopsykologia ja mä kävin sitten siellä ja sitten kun se oli vielä ilmasta, niin köyhänä opiskelija, niin se oli ihan tosi mahtavaa. Mä jälkeenpäin ajattelin, että vau, vitsit, että oli hyvä mahdollisuus päästä ja kävin siellä monta vuotta ja sitten tietysti sitten myöhemmin niin kuin varsinaisesti, kun tietoa kerääntyi ja lähin kehoterapiakoulutuksiin ja tällä tavalla, niin sitten traumaterapia oli mulle kyllä sitten ihan selkeä sitten semmoinen paikka. Mä löysin tosi hyvän traumaterapeutin tosi pitkän linjan ja hänen kanssaan sitten kävi sen Kela-psykoterapiaan ja se on ollut tosi käänteentekevä. Ja toinen on ollut sitten tämä PPSP-terapiakoulutus, jonka sitten terapeutiksi mä valmistuin tuossa vastikään, niin se on myös ollut tosi merkittävä. Se on tämmöinen niin kuin systeeminen terapia, eli siellä justiin tämä niin kuin myös ylisukupolvista traumaa korjataan. Ja sillä tavalla, ja eri tietysti järjestöt on myös merkittäviä, Poikien talo, Tyttöjen talo, toimii täällä Oulussakin ja sitten Helsingissä ja sitten mielenterveys eri järjestöt. Siellä on niin kuin, ilmaisia ja avoimia ryhmiä ja tuollaiset vertaistuelliset ryhmät, niin kuin sukupuolen moninaisuuden, niin ne on kyllä tosi hyviä. Siellä on erittäin hyviä ohjaajia, joilla on niin kuin pedagogista osaamista ja terapeuttista osaamista ja mä itse olen aina kokenut ryhmiin menemisen tosi vaikeana ja pelottavana, hirveänä pelottanut, niin se on ollut tosi korjaavaa ja nimenomaan sitä häpeää hoitavaa, kun tulee ryhmässä nähdyksi ja saa vertaistukea, että ei ole yksin maailmassa, niin se on ollut kyllä tosi, tosi tärkeä, mutta tietysti aina itseä kuunnellen täytyy mennä se oma matka sillä lailla rauhassa ja hitaasti hyvää tulee, mun mielestä niin kuin semmoinen hyvä niin kuin sääntö tämmöiseen terapiamatkailuun. Samaa ja itsekin monenlaisia terapiapalveluita käyttäneen ja pitkän psykoterapian käyneenä, niin ajattelin silloin, että se on kyllä paras loppuelämän lahja itselle, että sen tekee. Että, ja onneksi myös tässä asiassa se tapuluonne on hieman hälventynyt tässä niin kuin nykyhetkeen tultaessa, että se on hyvä asia. No sitten viimeinen kysymys teille, eli jonkun verran tämä aihe on tässä viime viikkoina keskusteluttanut ehkä niin kuin Oulussa ja itsekin toki vähän toisella puolella Suomea ja tilanne katsonut, ei niin tiedä, mutta sain muutamia kommentteja kuitenkin tuonne Instagramiin, kun jaoin tätä mainosta tähän ja niissä kysyttiin, että miksi tästä aiheesta pitää edelleen puhua, niin mitä haluaisitte nyt sanoa tähän? Mä sanoisin, että tämä 2-tuntinen, mitä me ollaan tässä puhuttu, niin on vastaus siihen, että miksi.
Mutta lisään nyt sitten vielä tähän vähän lisää ja vähän pökköä pesään sillä tavalla, että oikeasti niin kuin nuorten hyvinvointi ja se pahoinvointi, miten me voidaan sitä pahoinvointia ennaltaehkäistä, miten me voidaan tukea niitä lapsia ja nuoria, jotka kasvaa aikuiseksi. Jotenkin itse niin kuin tälleen pedagogin näkökulmastakin niin kuin, tämä tuntuu tärkeältä teemalta. Ja sitten kun se on niin kuin mekin tässä nyt kaikki olemme käyneet mielenterveyden kanssa vaikka missä ja olemme yhä matkalla, niin kuin ne mielenterveysongelmat on niin yleisiä niin kuin sateenkaari-ihmisillä ja se ei johdu siitä, että se liittyisi jotenkin tähän, että sä olet sateenkaari-ihminen, vaan se liittyy nimenomaan vähemmistöstressiin ja yhteiskunnan niin kuin normeihin, yhteiskunnan syrjiviin rakenteisiin, josta tavallaan syntyy sitä häpeää, sitä, että mulla ei ole tilaa ja sellaista niin kuin kaltoinkohtelua. Ja se ei välttämättä ole niin kuin ihmisten niin kuin tarkoituksellisia toimia, vaan se on monesti vaan semmoista niin kuin huomaamattomuutta, että ei niin kuin tiedetä tarpeeksi, ei olla asetuttu sen toisen asemaan. Ja semmoista tavallaan omasta etuoikeudesta niin kuin käsin kumpuavaa niin kuin käytöstä. Ja nyt mä annan mikin tässä vaiheessa, koska katkesi ajatus. Joo, hyvin, hyvin sanoit. Joo, siis joskus mä somessa paljon on tullut viime vuosina. Joo, vissiin se, se mikki nyt? Ei toimi. Ei. Vaihdat. Joo, nyt kuuluuko paremmin? Niin. Ja vähän niin kuin tuskaillut sen puhumisen kanssa sitten lähes aina niin hetkinä mä saan Instagramiin taas jonkun ventovieraan ihmisen lähestymisen, joka kertoo, että se elää tässä yhteisössä ja se ei pysty puhumaan asioista kenellekään. Ei välttämättä kenellekään. Et niin kuin, siis mä saatan olla ensimmäinen ihminen, kenelle tämä nuori aikuinen uskaltaa lähettää sen viesti. Mutta se on niin kuin, siis samaan aikaan, kun mä olin siis iloinen siitä, että hän pystyy sen minulle tekemään, niin mä oon jotenkin niin kuin todella surullinen siitä, että miten voi olla mahdollista. Että jossakin yhteisössä elää ihminen, joka ei pysty puhumaan itselle näin isosta ja merkittävästä asiasta kenellekään. Ja se kertoo mun mielestä kaiken oleellisen niin kuin yhteisön tilasta sen suhteen, että vieläkö tästä pitää puhua, no kyllä pitää. Ja kauan, ja paljon enemmän kuin tällä hetkellä puhutaan. Et mun mielestä tämä on vasta niin kuin alku sille, miten niin kuin syvällisesti ja perusteellisesti tätä keskustelua pitää käydä. Kyllä, joo. Ja niin kauan pitää puhua, kunnes ne ihmisoikeudet toteutuu näissä yhteisöjen sisällä, ja nämä tämmöiset syrjivät käytänteet puretaan. Se on tavoite ja se turvallinen tila on mahdollistus kaikille, että kaikki pystyisi kuulua joukkoon tai kuulua sinne, minne haluaa kuulua tai tuntee kuuluvansa. Että ja niin pitkään näistä pitää puhua, kun tulee tällaisia kysymyksiä, että miksi tästä taas pitää puhua. Niin musta tuntuu, että se jo kysyjän impulssi, miksi kysyy tollasta, ja niin sisältää paljon pelkoa ja häpeää ja mitä ei pysty niin kuin kohtaamaan ehkä itsessään ja muissa. Et kyllä tämmöinen keskustelu ja puhuminen, niin se nimenomaan hälventää sitä häpeää ja hoitaa myös kollektiivista häpeää ja sitä yhteisön kantamaa
kantamaan häpeää, koska jos asioista vaietaan ja ne kätketään, niin siihen liittyy aina häpeää. Että tämmöinen ajatus mieleen tuli. Joo. Onko pikainen kommentti vielä? Pikaisesti. Joo. Mä vaan nopeasti kerron siitä, kun sitten tajusin tämän, että kuulun itse niinku, seksuaalivähemmistöön ja sitä kautta niinku, koen hyvin paljon niinku, yhteyttä myös niinku, sukupuolivähemmistöön ja sillä lailla niinku, se sateenkaariyhteisöön, niin mulla tuli todella tuskallinen olo siitä, että mä oon niin pitkään elänyt ja vastannut niitä käytänteitä ja niitä niinku, sanomisia ja sellaisia uskomuksia ja ennakkoluuloja, mitkä satuttaa niin syvästi, että esimerkiksi niin kuin transihmisistä kolmasosa yrittää itsemurhaa. Ja se ei ole mikään pieni juttu. Ja mä muistan, että mä itkin sitä. Mutta onneksi me olemme täällä nyt tänään ja emme lopeta näin itkuisiin tunnelmiin, vaan haluatko Merianna sanoa? Joo, mä sanon tässä kohti nyt, että kiitos. Siis aivan valtavasti kiitoksia avoimuudesta ja näistä tarinoista ja kokemuksista. Ja tota, tässä on mun mielestä ollut sekä iloa että surua, että semmoista oikein sopivaa jakamista. Ja tota, toivottavasti keskustelu saa jatkua. Ja tota, nyt me voitaisiin ottaa sitten sieltä, jos Riku haluaisit jotakin, mitä mahdollisesti sinne on tullut. Ja lupasit myös vähän kertoa muutaman sanan tuosta hankkeesta, niin olepas hyvä. Jes, kiitos. Tuota, ollaan saatu kivasti kysymyksiä yleisöltä tuolta netin kautta. Ei todellakaan keretä nyt kaikkia niitä käymään tässä läpi, mutta varmasti voidaan tulla myöhemmin hankkeen viestinnässä poimimaan niitä ja reagoimaan niihin sitten esimerkiksi meidän somekanavien kautta. Eli seurailkaa siellä, jos odotatte vastausta kysymykseen. Yhden kysymyksen sieltä voisin poimia. Siellä vanhoillislestadiolainen henkilö kysyy neuvoa teiltä, että miten voisi olla paremmin sateenkaari-ihmisten tukena, kun saman aikaan kuitenkin kokee vähän sellaista uskon vakaumuksen kautta ristiriitaa vaikkapa samaa sukupuolta olevien niin kuin avioliittoihin liittyen. Miten siinä tilanteessa voisi kuitenkin vielä paremmin olla sateenkaari-ihmisten tukena? Tuo on varmasti semmoinen asia, mitä moni miettii, vanhalliselle starjolainen ihminen sitä. Se, että se, niin kuin jos ajatellaan niin kuin toisen ihmisen kohtaamista ja kunnioittamista ja semmoisen lähimmäisen rakkauden niin kuin ajatusta, niin eihän se sillä lailla toisen ihmisen kohtaaminen, niin sehän ei riippuvainen mistään oikeastaan niin kuin, että miten se toinen elää tai hengittää tai mitä se on. Että sä voit aina kohdata toisen ihmisen niinku rakkaudella ja lämmöllä ja kunnioittain. Et ne, niinku, sitten jos ja kun teidän suhde ja se niinku, yhteys on sillä tasolla, että te voitte keskustella esimerkiksi sitten niinku hengellisistä niinku omista ajatuksista, niin sen suhteen, että miten uskotte ja mihin, niin okei, sitten se on ok ja se voi olla osittain kivulias keskustelu, mutta se pitää olla molempien niin kuin suostumus siihen keskusteluun. Mutta niin kuin näin lähtökohtaisesti ihmisen kohtaaminen, niin aina pitäisi pystyä kohtaamaan silleen, niin kuin lähimmäisen rakkauden kautta. Oli se sitten kuka tahansa. Juuri näin. Ja mun mielestä semmoisen niin kuin kristillisen ajatuksen mun mielestä kuuluu semmoinen itsen kasvun ja kasvun mahdollisuus ja tietoisuuden laajentaminen. Että mun mielestä mä lähtisin miettimään niin kuin omalla kohdalla myös sitä Jumalan rakkauden kokemusta ja vähän tutkiskelemaan myöskin sitä vakaumuksen kohtaa, että mitä se vakaumus on, niin kuin minkälaisia rakenteita siihen liittyy, mitä on niin kuin opittua ja
niin kuin myös haastaisin vähän tätä kysyjääkin niin kuin sillä tavalla tutkiskelemaan sitä asiaa. Mutta niin kuin Samuel sanoi, että perus semmoinen niin kuin lähimmäisen rakkaus ja keskinäinen kunnioitus, myötätuntoinen kohtaaminen ja toisen kuuleminen ja kuunteleminen ja kokemuksen kunnioittaminen, mun mielestä semmoinen perusedellytys, mihin kaikki kyllä pystyy, kun vähän ponnistelee ja pinnistelee, että se ei ole vaikeeta. Ja niin kuin aikaisemminkin tuotiin tuossa sitä esille, että nämä on sellaisia taitoja, joita voi niin kuin opetella. Opetella on ihan hyviä kristillisiä arvoja myöskin. Että tämmöinen ajatus mulla tulee mieleen. Mun mielestä tässä oli tosi hyvät vastaukset, että oliko seuraavia kysymyksiä. Jes, kiitos. Mä luulen, että me ei tässä kohtaa enää oteta lisää kysymyksiä. Meillä alkaa aika pikkuhiljaa loppumaan tältä keskustelulta. Mä haluan lämpimästi kiittää teitä panelisteja ja juontajaa. Tämä on ollut tosi, tosi arvokas tilaisuus. Ihan upeata heittäytymistä omien henkilökohtaisten tarinoiden kanssa. Arvostan ihan älyttömän paljon ja uskon, että toi melkein 200 katsojaa, mitä meillä on tuolla liven päässä on ollut, niin on myös saanut tästä tilaisuudesta paljon. Nämä tällaiset keskustelutilaisuudet on meillä Voimavaraksi -hankkeessa osa meidän vaikuttamistoimintaa. Näillä me pyritään nostamaan sateenkaari-ihmisten omaa ääntä kuuluviin. Liian usein hengellisessä yhteisössä käydään keskustelua niin, että sateenkaari-ihmiset eivät itse siihen osallistu. Ja tämän rohkaisemana näin loistavan tilaisuuden jälkeen mä uskallan luvata, että me tullaan järjestämään myös muihin hengellisiin yhteisöihin liittyen samantyyppisiä tilaisuuksia. Tämä oli nyt alku. Me ollaan huhtikuussa vasta aloitettu tämä meidän hanke ja päästiin keskustelutilaisuuksien osalta hyvään alkuun tässä nyt ja näitä tullaan jatkamaan. Yksi merkittävä meidän toimintamuoto on vertaistuki, joka tässäkin keskustelussa nousi hyvin esiin. Me järjestetään vertaistukia chatteina, niin kuin Inkeri kivasti tuossa mainostikin. Ensi viikolla on tulossa Teamsi. Ensi viikolla on tulossa Teamsi lestadiolaistaustaisille sateenkaari-ihmisille. Chattejakin on tulossa vielä syksyn aikana. Seuraavaa lestadiolaistaustaisille suunnattua ei ole vielä päätetty, mikä se ajankohta sitten tulee olemaan. Myös muun muassa Jehovan todistajataustaisille järjestetään ja vapaisiin suuntiin kuuluneille ja sitten yleisempiä hengellisille ja uskonnollistaustaisille sateenkaari-ihmisille. Ja toivotan lämpimästi tervetulleeksi kaikkeen meidän toimintaan kaikki te, keitä, ketkä kohderyhmään kuulutte. Me järjestetään myös sateenkaari-ihmisten läheisille Teams-tapaamisia. Eli jos on niin, että koet jotenkin oman hengellisyytesi kautta vaikeaksi suhtautua oman läheisesi sateenkaari-identiteettiin, niin myös sinulle on meillä toimintaa. Löydät voimavaraksi.fi-sivuilta tapahtumat kohdasta. Sieltä löytyy Teams-ryhmä, jossa meillä on ohjaajaparina pariskunta, jolla on kokemus siitä, että oma perheenjäsen tulee kaapista. Ja se oli näille ohjaajille tosi vaikea paikka silloin, kun se tapahtui, mutta he ovat onnistuneet sen käsittelemään ja haluavat auttaa myös muita vanhempia käsittelemään samassa tilanteessa. Kiitos. Tervetuloa muuhun toimintaan mukaan.